niin, hyvää torstai-iltaa kaikille ja tervetuloa Totuuden-etsijöihin. Meillä on tänään täällä Tuomas Kytämäki vieraana. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa kaikki katsojat ja hyvää iltaa veljeni Markus. Onpa joo, mahtavaa. Mahtavaa olla pitkästä aikaa täällä vieraana. Kiitos siitä joo, kovasti. Joo, kiva kun tulit ja mitä just tuossa puhuttiinkin, että pari vuotta siitä on viimeksi kun ollaan päästy keskustelemaan tai tavattu, niin tosi mukava sitten täällä ruudun toisella puolellakin. Keskustelemaan asioista. Joo, tervetuloa munkin puolesta kaikille teille katsojille. Ihanaa. Todella kiva olla täällä ja huomaan, että pieni semmoinen positiivinen jännityskin on, mutta kuten sanoin sulle Markus, niin se kyllä lähestulkoon katosi, kun kuuli, että äijä on täällä. Mä voisin tähän alkuun heittää semmoisen pienen hauskan vitsin tähän näin, niin tiedätkö millä nimellä sä oot Markus, niin mun puhelimessa? En tiedä. Markus Palaa ja suuri. Äijä on niin kauheat palat, niin mä inspiroiduin niistä heti, kun mä näin sut ekan kerran. aina ilahduttaa mua, kun se osuu silmiin. Joo, hauska kuulla, että joo. No tota noin, aloitetaanko siitä, että kerro lyhyesti, kuka on Tuomas vaikka tänä päivänä, tässä hetkessä? Joo, kiitos. Tuomas on totuuden etsijä. Rakkauden valosoturi ja oman polkunsa kulkija. Mä ajattelen, että mä oon tullut tänne juuri näitä aikoja varten ja pikkuhiljaa valmistessa jotenkin niin astumaan omaan tehtävääni. Niin oon pitkään tehnyt niin sanottua sisätöitä ja varjotöitä semmoinen 10-15 vuotta. Vähän semmoisella niin kuin erakko-shamaani-meiningillä, mikä mä tiedän, että Markus sullekin resonoi, jutellaan siitä tänään myöhemmin lisää, mutta rakkauden soturi ja semmoinen itseensä tutustuja. Ja sitten on ihana päästä myös jakamaan niitä oivalluksia, mitä on matkan ja polun varrella kertynyt, niin sitten ihmisille, keitä ne mahdollisesti kiinnostaa. Joo, mahtavaa. Mullakin on semmoinen hyvä kutkutus päällä, että saadaan varmasti hyvä kysymys täältä. Tämä tulee ensimmäinen kysymys, tuli tosiaan. Ja laittakaa hashtag TE, niin saatte helpommin tähän kysymykseen nostettua lähetykseen. Mutta White Shadow kysyy heti alkuun, että onko Markuksella kylmä? Niin täytyy sanoa, että vähän vielä on. Mulla on tämä sähköpatteri tässä kylmässä pihasaunassa, niin se on lämmittämässä. Niin sen verran vähän vielä ilu, mutta kyllä tämä pikkuhiljaa tästä lämpenee. Että hyvän näköinen on kyllä toi sun kattaus. Mäkin laitoin ihan niin meille molemmille tuonne vähän takkaa tuulta, niin pysytään lämpöisenä sitten. Ja joo, kyllä me tässä lämpöisenä pysytään tämä lähetys. Joo, ja munkin puolesta tosiaan niin pidetään ihmeessä interaktiivisena tämä lähetys, että mikäli herää jotain kysymyksiä tai asioita, mitä rakkaat katsojat haluatte siellä jakaa, niin ilolla ainakin mun puolesta otetaan vastaan. Ja mä luotan Markuksen kristallin ja timantin kovaa moderointia siellä, niin nostelet sit niitä sitä mukaan, kun hyvältä tuntuu, niin tähän tulille. Joo, nostellaan. No sulla oli tämä otsikkona, oli astu uuteen aikaan, niin lähdetäänkö me sitten tästä suoraan? Jätään, joo, mä ajattelin, että voitaisiin vähän niin kuin silleen pyöreästi kolmeen osaan tämä vaikka jakaa. Mä ajattelin, että voitaisiin aluksi jutella vähän tässä niin kuin aikajanojen erkaantumisesta, mikä itsellä on ollut tässä jotenkin konkreettisesti tapetilla, ja sitten voitaisiin mennä pikkuhiljaa meille yhteiseen tärkeäseen aikaan tämmöiseen sisäiseen shamanismiin, eli vaikka jakaa just tämmöisiä tärkeitä työkaluja ja oivalluksia siitä, että miten me itse vaikutetaan parhaiten tehdä sitä valoduunia sekä itsemme että sitten heimon hyväksi, ja sitten aina yhtä tärkeä ja tällä hetkellä tärkeämpi kuin koskaan aihe, niin rakkaus itseänsä ja kaikkea olevaista kohtaan ja myöskin sitten se, että mihin me kiinnitetään niin kuin meidän huomiota ja mitä me halutaan luoda ja kuinka tänä hulluna aikana, joka varsinkin, että jos lähtee yhtään seuraamaan niin sanottua virallista narratiivia, niin on mennyt kyllä niin paksuksi, että ei tässä ole auttanut kuin vaan ihmetellä ja nauriskella tälle meiningille, mutta näistä aiheista mä ajattelin, että voitaisiin puhua ja todella tämmöisiä niin kuin neuvoantavia tyyppisiä viitteitä, että katsotaan, tämähän saattaa sitten lähteä ihan eri suuntaan ja annetaan tilaa ja flowta niin kehittyä tästä lähetyksestä
juuri semmoinen optimaalinen ja meidän kaikkien korkeimmaksi parhaaksi. Eikö niin? No niin, aivan mahtavaa. Toisa, täytyy kyllä sanoa, että on se kyllä hauskaa seurata tätä valtamediaa, se vähän mitä tulee seurattua, niin että miehellä lanseerataan tamponeita ja Kim Kardashian on valittu vuoden mieheksi ja näin poispäin. Niin. Kyllä, kyllä. Siinä tässä niin kuin ihan tätä. Me ei naurattaa kuin näitä uutisia. Joo. Siis nimenomaan, että itselle toi on siis niin absurdia, että ja sitten samaan aikaan mä oon kyllä itse asiassa niin kuin tosi kiitollinen siitä, koska toi alkaa näyttäytyä, toi niin sanottu playbook, mitä tietyt tahot tuolla tavallaan toteuttaa, niin se on siis niin absurdia ja niin koomista jo, että sitten mä ajattelen, että se kyllä todella meidän kaikkien niin kuin parhaaksi toimii, että niin kuin tavallaan vähän tuolla peräjunassakin mahdolliset havahtujat, niin saattaa ruveta jo pikkasen sieraseen silmään, että niin kuin minkä tyyppistä meininkiä, mutta kaikki menee kyllä varmasti just niin kuin kuuluukin, että tässä vaan jotenkin koittaa pysyä kovasti omassa voimassaan ja nimenomaan löytää niitä kaikkia tärkeitä työkaluja ja strategioita siihen, että miten meillä on hyvä olla, koska mä todella uskon siitä, että me ollaan juuri ne, jotka tämän todellisuuden muuttaa ja tietysti niin kuin koko tämä kollektiivi energia, mutta mitä niin kuin paremmin me voidaan ja mitä korkeammilla taajuuksilla me värähdellään ja mitä enemmän me ennen kaikkea toimitaan itse niin kuin siinä esimerkkinä ja luodaan nimenomaan sitä todellisuutta ja maailmaa niin kuin aluksi omalla kohdalla ja sitten niin kuin laajentuen heimoon ja sisariin ja veljiin, niin sen nopeammin tämä tästä kääntyy siksi kuuluisaksi uudeksi kultaiseksi ajaksi, minkä kynnyksellä me tässä ollaan. Ja tahtoisin vielä muistuttaa, että me ollaan oikeasti siis, mehän ollaan niin kuin maailman onnekkaimpia, varsinkin kun me se niin kuin muistetaan ja nähdään, että me saadaan todella siis olla täällä nyt. Että tänne todella siis jonottaa miljardeja sieluja, että pääsisi niin kuin tähän kaikkein kovimpaan muutokseen mukaan. Että tämä on niin ihmeellistä aikaa, että sitten kun muistaa pitää ne henkiset popcornit kainalossa ja tavallaan se asenteen oikeana ja sydänyhteyden auki, niin tämähän on siis isointa ihmeellisintä herkkua, mitä voi kuvitella. No ehdottomasti, että jos muutama päivä sitten oivalsin taas jälleen kerran, että kaikki nämä polariteetit, mitä täällä on, niin se on nimenomaan tämän niin kuin elämän suola tietyllä tapaa, että ilman niitä polariteetteja, niin mitä hittoa me täällä tehtäisiin, jos tämä peli olisi niin kuin valmiiksi pelattu. Just näin. Nythän se niin kuin antaa meille tämän mahdollisuuden niin kukoistaa ja löytää se, niin kuin se syvin olemus meistä ja lähteä luomaan tätä paratiisia. Todella viisaita sanoja ja itse koen just näin, että kun me nähdään ne molemmat polariteetit ja tavallaan just se niin kuin pimeän ja valon tanssi ja vanha indiaani lohkaisu, se indiaani, että kumpaa sutta ruokit tyyppisesti, niin meillähän on aluksi tultava todella tietoiseksi niistä polariteeteistä ja niistä niin kuin pimeän ja valon susista niin sanotusti. Mulla on tässä itse asiassa suden hammas, niin sattuu olemaan vielä kaverille terkkuja, joka näitä tekee. Mutta et nimenomaan, että vain sitenhän me voidaan tehdä se kuuluisa valinta, niin kuin yhden laki opettaa, että se niin kuin tärkein täällä vapaan tahdon alla on se, että me tehdään se valinta, että ollaanko me täällä palvelemassa niin kuin itseämme, joka on se niin sanottu negatiivinen polku, vai ollaanko me täällä palvelemassa ja auttamassa muita. Ja mä uskon, että se on kuitenkin meillä meikäläisillä niin kuin aika vahva semmoinen yhteinen piirre, että olemme täällä niin kuin auttamassa tietenkin niin kuin itseämme myös, mutta sitä kautta sitten ennen kaikkea muita. Joo, ehdottomasti. Ja just niin kuin tämä niin kuin, miten hullummaksi tämä vaan menee tämä touhu, niin puhut sitä omasta voimasta, niin se että just, että lähteekö mukaan siihen niin kuin hulutuksen touhuun, se sekä surtoon ja kaaukseen, vai sitten tosiaan löytää sitä niin kuin optimaalista tai pyhintä läsnäoloa sille omalle olemukselle. Että. Kyllä. Minkälaisia niin kuin aiheita ja elementtejä sulla on ollut, Markus, nyt niin kuin tässä viime aikoina elossa? Onko se kokenut tämän vuoden? Joo, viime aikoina. Niin. Kyllä minun täytyy sanoa, että miten sitä voisi pohjustaa. Et kyllä minä olen kokenut, että elää semmoisessa yltäkylläisessä paratiisissa jo niin kuin pitkän aikaa. Et vaikka ei ole rahaa aina paljon, niin aina sitä on kuitenkin sen verran, että ei tarvitse niin kuin kärsiä tai että sitä on kuitenkin riittävästi. Ja se on ollut se pohja pitkään. Ja en mä sano, että mä olisin mitenkään, mutta tietyllä tapaa ehkä on unohtunut semmoinen
se tuska, mitä ehkä muut ihmiset kokee, niin se on jäänyt jotenkin unholaan, koska ei ole kokenut sitä. Ja mä voisin tiivistää tämän sen verran, että tämä voisi olla semmoinen otsikko, että niin kuin paratiisista helvettiin ja takaisin syvään tota paratiisin, tai syvempään paratiisin kokemiseen, että tuossa oli, mitä siitä nyt on aikaa, 2,5 viikkoa. Tämä on hauska juttu, vaikka sitä sillä hetkellä ei pystynyt käsittämään, mutta tosiaan se, että eli siinä, niin kuin siinä onnessa ja vapaudessa, kunnes sitten oli just tämän syntymäpäivät ja no alkoholia, jos on juonut, niin se ei ole enää päihdyttänyt samalla tavalla, että se on ollut semmoinen hauska lisä, jossa sitten on pystynyt olla fokus itsensä kanssa, mutta tällä kertaa se sitten tuli sitten, juotiin vähän olutta siinä ja ei niin vähänkään ja se tuli iso viinapullo pöytään ja kyllähän se sitten lähti niin kuin ihan homma lapasesta, että mä olisin ymmärtänyt, jos olisi tapahtunut joskus vuosia sitten, mutta että nyt join niin kuin itseltä niin kuin jalat alta, sitten on joku valokuva, missä niin kuin makaa niin kuin sängyllä, niin ihan niin kuin olisi jossain ruumisarkussa maannut ja no ei siinä mitään, oli jossain kohtaa virkonut ja sitten kun lähdettiin baariin, niin siis niin kuin, ei todellakaan mitään kontrollia itsensä kanssa. Että semmoinen niin kuin vimma pettää ja tuhota niin kuin oma parisuhde ja semmoinen niin kuin oikein semmoinen tuhoava energia. Ja onneksi siinä sitten ei käynyt mitään, mutta se, että se ylipäätänsä lähti tuommoinen täys kontrolli pois päältä ja se semmoinen niin kuin oikein syvä yritys tuota ja pilata kaikki. Mm. Kyllä kun seuraavana päivänä heräsi, niin oli silleen, että ei hemmetti. Et mitä on niin kuin oikeasti käynyt. Ja siitä lähti semmoinen, niin kuin, siis se oli ihan helvetillinen taakka kantaa sitä, että voi kuulostaa pieneltä, mutta se kun on elänyt siinä vapaudessa, niin se syntitaakka, mikä siitä niin kuin sai kokea ja elää. Menikin 1,5 viikkoa reissussa, niin eihän mä totta kai sitä sanonut heti puhelimessa, vaan odotin, että nähdään. Ja sitten kun nähtiin, niin ei sitä silloinkaan saanut vielä sanotuksi, että se oikein muhisella sen 2 viikkoa. Ja sitten kun sen niin kuin rehellisesti kohtas myös, että on näin käynyt, ja kertoi sitten kumppanilla, että näin on käynyt, niin sitten ymmärsi sen, että, tai vasta jälkikäteen on pystynyt ymmärtämään sen, että siinä on tosi monta seikkaa, mitä siinä sai kokea, mutta ennen kaikkea se syntitaakka, mikä siinä tuli kannettavaksi, se oli samalla kokemus jostain vanhasta itsestä, mitä on joskus niin kuin aikoinaan kantanut sitä kaikkea, mitä kaikkea on kantanutkaan, niin se, että sai maistaa sen jälleen kerran, että mitä se onkaan. Ja se ei sillä tapaa pahimmasta päästä ole, että mä olisin tappanut jonkun tai jotain muuta vastaavaa, vaan tuommoinenkin asia riitti siihen, että sai sen, niin kuin, sen kamalan tunteen, sen kamalan kokemuksen, jotta pystyi sitten vapautumaan siitä ja saamaan sen ikään kuin pyhän hengen armon siitä, että näin oli tapahtunut. Ja kun se käsiteltiin, niin se niin kuin sydämelles pakahtua rakkaudesta ja onnesta ja niin kuin sitä pyhän hengen kosketuksesta. Et se oli parasta paskaa, mitä olisi voinut tapahtua, tai parasta paskaa, mitä niin kuin pystyi tapahtumaan. Mm. Vaikka en olisi voinut kuvitella, että enää tässä kohtaa tulee tuommoista niin kuin täysin kontrollin menettämistä. Ja, tämä on niin semmoinen ehkä isoin teema, mikä tässä nyt on ollut, tässä viime, tai siis onkin ehdottomasti isoin teema, mikä tässä viime viikkoina on ollut. Että mulla oli joku kuva, minkä mä olin ottanut varjilan jälkeen, niin aluksi mä katsoin, että ihan kivat valoauttajat siellä. Se kuva oli semmoinen, että siellä oli semmoista valojutut ilmestynyt sinne taustalle. Ja sitten kun sitä katsoin vähän tarkemmin, niin se on semmoista niin kuin puolikuollutta, semmoista niin kuin välitilan örkkiä ja semmoista räyhähenkeä, oikein näkyy, kun zoomaa sitä kuvaa vähän isommaksi, semmoista oikein semmoista niin kuin mönjästä tavaraa, että tommoinenkin piti saada kokea tähän näin, että pystyy taas ymmärtämään, ja se, ennen kaikkea se ymmärrys siihen, että jos, tai kun ihmiset kokee myös semmoista epätoivoa, niin jotenkin se myös lähensi sen, niin kuin sen yhteyden siihen, että ihmiset todella kokee semmoisia ikäviä asioita, ja sitten samaan aikaan mä näen itsestäni, että ja mä oon pitänyt itseäni parempana ihmisenä kuin joku toinen, mutta ihan samalla tapaa joku rampaa esittävä kerjäläinen tai ojassa makava alkoholisti, niin mä näen vaan itteni siinä, että tommoinen puoli mussakin on, että ei siinä ole sitten sen kummempaa. Että. Niin ja sitähän se onkin, tai on ymmärtänyt, että meissä on noi kaikki tavallaan, mitä mainitsit justiin, niin puolet, että se
mitä tässä tehdään, on se niin kuin tietoisuuden ja rakkauden kasvattaminen, jotta me voidaan sitten niin kuin parantaa niitä haavoja ja niitä arkkityyppejä, joita löytyy tietenkin niin meistä kuin sitten täältä maailmastakin, niin, ja ennen kaikkea saada sitä niin kuin ymmärrystä ja rakkautta ja sitä, että kun meitä on opetettu ehkä niin herkästi tuomitsemaan muita ihmisiä, niin tuommoisen niin kuin nöyryyskokemuksen kautta, ja varmasti säkin koit siinä niin kuin aikamoista syyllisyyttä ja häpeetä ja muuta, niin kuin, että miten on toiminut siinä tilanteessa, niin se tuo sit niin kuin valtavasti jotenkin ymmärrystä ja sitä nöyryyttä niin kuin kaikkia muita kohtaan. Ja mä pystyn jakamaan tuon, vaikka mulle ei ole alkuhuul, eli henkiä syövän hengen niin vaikutuksen alasena ollut. Toi kuulosti kyllä jotenkin siltä tukevalta, ja myös ajattelen, että kun me niin kuin herkistytään ja tullaan tietoisemmaksi, niin myös sitten tuommoiset tietyllä tavalla niin kuin energiaa alentavat impulssit, niin sitten saattaa toimiakin just tuolla lailla tosi paljon radikaalimmin, että me saadaan myös siinä niin kuin tietyllä tavalla sitä niin kuin todistusta sille, että miten hienosti me ollaan sitä polkua menty eteenpäin. Ja tarjoaa sitten samalla myös tuommoisia niin kuin upeita polariteetteja siihen, koska sitten kun sen, niin kuin mulla itsellä on ollut semmoinen, että kun tapahtuu vastaavanlaisia tilanteita, niin sitä lähtee niin kuin helposti jotenkin vastustamaan ja laittaa sitä energiaa siihen jotenkin, että ei haluaisi jotenkin kokea enää tuommoista tai ei tarvitsisi kokea epämukavia tunteita. Mutta siinäkin, kun sen polariteetin vaihtaa siihen, että ne onkin niin kuin ihania lahjoja ja jotenkin ottaakin sen avosylin vastaan sen vaikka syyllisyyden tai häpeän ja jotenkin armolla, niin se saattaa sulaa niin kuin ihan muutamissa sekunneissa sen sijaan, että se on saattanut niin kuin monia päiviäkin kestää ennen kuin sitä on vastustanut, koska se todella, mitä me vastustetaan, niin vahvistuu, koska siihen me luodaan sitä vahvaa pelkoenergiaa ja näinhän se niin kuin toimii juuri, mutta et sitten kun sen on niin kuin armolla ottanut vastaan ja just jotenkin tolleen rohkeasti, soturimaisesti, pyhällä maskuliinienergialla ja shamanistisesti niin kuin äijä hienosti siellä, niin jotenkin kokenut sen, niin miten se muuttuukin sitten niin kuin vielä syvemmäksi rakkaudeksi ja kiitollisuudeksi jotenkin, ja jotenkin niin kuin tosi niin kuin herkäksi, että mulla on ollut itsellä noi teemat tässä nyt muutaman kuukauden, niin todella, todella elossa itsellä, että on niin kuin päässyt tekemään semmoista tunnetyöskentelyä ihan siis niin kuin täysin uudella eri tasolla, ja todella semmoisia niin kuin fyysisiä ja kehollisia niin kuin niin epämukavuuden kuin sitten semmoisen niin kuin ihan ihmeellisen euforian kautta, että jotenkin niin kuin, mitä enemmän me päästään tekemään tuota työtä ja avaamaan sitä sydäntä ja löytää sitä niin kuin armoa ja rakkautta ja hyväksyntää ja kaikkea, niin miten niin kuin jotenkin vahvaksi kaikki muuttuu sillä lailla kauniilla tavalla. Ja just se niin kuin pyhä miehisyys ja se rakkaus ja soturienergia ja oma voima ja sitten kuitenkin semmoinen niin kuin kauneus ja nöyryys siinä niin kuin yhdistettynä, niin on tämä kyllä todella, siis todella huikeata seikkailua. On ehdottomasti. Ja just se, että kun tulee tietoisiksi niistä kaikista, en mäkään niin kuin voinut kuvitella, että minussa vielä jotain tuommoista olisi, niin se oli vähän niin kuin semmoinen nyrkkeilymatsi, ja sitä Raskan sarjan nyrkkeilymatsi, mistä sai niin kuin kunnolla leukaansa, kun aamulla sitten pystyi. Mutta sitten just se, että niin kuin näkee sen, että niin kuin, että minussakin on niin kuin tämmöistä niin kuin tosi, tosi synkkää kuraa vielä niin kuin jäljelle, ja tulla tietoisiksi siitä. Ja nimenomaan sehän just vapauttaa olemaan sitten sitä niin kuin syvintä itseään ja aina vie sitä. Kyllä, ja sitten niin kaikkea se, että just niin kuin me tullaan niistä tietoiseksi ja sillä lailla niin kuin rakastavasti ja hyväksyen, niin sittenhän me vasta voidaan tehdä se valinta, että kun meillä on se vapaa tahto, mikä on se niin kuin tärkein universaali laki, niin että lähdetäänkö me, niin kuin mihin me lähdetään sitä meidän niin kuin luomisvoimaa laittamaan. Ja jos me ei ole tietoisia niistä meidän niin kuin pimeistä möröistä ja haavoista ja traumoista, niin silloinhan ne tavallaan pystyy ottamaan välillä sitten niin kuin, tavallaan sen niin kuin ohjauksen meistä haltuun, kun ne on tiedostamattomia ja joku triggeri tai katalyyttinen niin kuin laukaisee, niin kuin nyt esimerkiksi tuossa sun esimerkissä, niin
vahva alkoholimyrkytys tyyppisesti, niin pistin Markuks pala Broidin niin vähäksi aikaa siihen niin sanotusti matkustajapenkille, ja sitten sieltä pääsi hetkeksi aikaa niin kuin muut puikkoihin, jotka sitten mahdollistaa juuri sen kokemuksen, että pääsee maistelemaan sitä, että kuinka hyvältä se tuntuu vai tuntuuko, että me voitaisiin koko ajan niin kuin enemmän tulla tietoiseksi ja keskittyä siihen vahvaan intentioon, mikä kuitenkin mun kokemuksen mukaan on tavallaan niin kuin kaikkein tärkein ja kaiken takana on se, että millä intentiolla me tehdään mitäkin. Ja lähtien siis vaikka niinkin arkisista asioista kuin joku hengittäminen. Että meillä olisi se niin kuin intentio kaikessa toiminnassa sen sijaan, että se on niin kuin semmoista totuttua tapaa ja ohjelmointia, vaan että niin kuin pikkuhiljaa tultaisiin kaikesta tietoiseksi. Ja kun meillä on siellä se intentio ja vähän niin kuin semmoinen pyhä rituaalin omaisuus, tiedätkö, mitä enemmän niin kuin löytää sitä taikaa tästä meidän elämästä ja ympäröivästä luonnosta ja kaikesta, niin sitten niin kuin kaikesta pikkuhiljaa tulee semmoisia jotenkin pyhiä just vähän niin kuin rituaaleja, kun niissä on se intentio ja kiitollisuus ja nöyryys ja rakkaus mukana, niin kaikki vaan jotenkin muuttuu niin kauniiksi, saako se kiinni? Joo, se on just noin, että just semmoiset tavalliset, vaikka veden juominen, niin sehän on niin kuin, sehän menee vaan ihan kaavan kautta aina, tai siis aina mennyt, kun sitä ei ole tiedostanut. Mutta sitten niin kuin aamulla, kun herääkin, niin juo sen veden, niin tiedostaa ja kiittää sitä vettä. Että siitä kyllä saa semmoisen, niin kuin, se ei ole vaan semmoista, että kunhan nyt vaan tehdään, että joku sanoo, että teen niin, vaan siinä se yhteys syvenee siihen, vaikka veden juomiseen tai suihkussa käymiseen tai johonkin tämmöiseen arkiseen asiaan, niin siitä saa semmoisen niin kuin se kiinnostus sitä kohtaan pyhittää se asia on jotain ihan erilaista kuin se, että se tulee vain automaattiohjauksella, jonka ei välttämättä huomaa, että kävi suihkussa tai joi vesilasin tai muuta vastaan. Kyllä, se tekee siitä myös sitten niin kuin valtavan hienon kokemuksen, että niin kuin asiat, mitä me ollaan tehty automaatiossa, niin että just on se suihkussa käynti, saunassa käynti, veden juominen tai tämmöinen, että ne onkin nimenomaan muuttuu just semmoisiksi vähän rituaalinomaisemmiksi, ja niistä tulee semmoisia tosi paljon merkityksellisempiä kokemuksia, jotka sitten samalla lailla niin kun ne jää meidän mieleenkin, että niitä voi sitten illalla, mä tykkään esimerkiksi itse tehdä, että kun mä käyn nukkumaan ja pötköttelen vähän piikkimatolla siinä, niin mä laitan silmät kiinni ja koitan niin kun käydä kaikki päivän tapahtumat läpi, ja mitä enemmän niissä niin kuin pienissäkin tapahtumissa on ollut läsnä ja on ollut tietoisena ja niissä on ollut se intentio, niin huomaakin, että miten niin kuin valtavasti, varsinkin nyt kun aika niin kuin kiihtyy ja menee jotenkin ihan hurjaa vauhtia, niin sitten meillä on itsellä se valta kuitenkin tuoda sitä aikaa juuri sillä tietoisella olemisella niin kuin päivään, jotta sitten päivässä saattaakin tapahtua, niin kuin tuntuu, että saman verran kuin vuodessa ennen, siis merkityksellisiä juttuja. Ja just se vanha Jessen lohkaisu, että opeta niin kuin lasta katsomaan kukkaa ja näkemään siellä, ei se nyt ehkä näin mene, mutta nämä muomat versiot vähän tämmöisiä, niin näkemään niin kuin ne kaikki maailman ihmeet ja kauneus. Niinhän se on juuri, että kun me ollaan tietoisia ja meillä on se intentio, niin esimerkiksi vaikka siis rakastan saunomista yli kaiken, niin kuin lähdeveden juomista ja monta muutakin asiaa, niin mutta esimerkiksi kun mä lämmitän saunan, niin mä lämmitän se joka kerta siis sillä lailla niin kuin todella nöyränä pyhyydellä, että mä kiitän niitä, tiedätkö, puita ja mä kiitän tulee ja sitä vanhaa auringon valoa ja siunaan kiukaan ja löylyn hengen ja sitten pyydän joltain niin kuin erilaisia intentioita, että just nämä löylyt niin voisi olla tai toivoisi, että ne on vaikka semmoiset todella niin kuin voimistavat maskuliinipläjäykset tai sitten, että ne voisi olla jotenkin jotain, tiedätkö, syviä haavoja päivätietoisuuteen tuovat löylyt tai muuta, niin tiedätkö, sitten sekä siitä lämmitysprosessista että niistä löylyistä, niin nehän muuttuu niin kuin aivan täysin eri luontoiseksi, kun siinä on se tavallaan se jotenkin pyhyys ja intentio mukana. Joo, no on ihan kaksi täysin eri asiaa, se, että niin kuin tekee vain tämän fyysisen maailman perusteella, tai sitten että on se niin kuin tuo sen niin kuin täyttymyksen sille kaikille tekemiselle olemiselle. Että, on. Että just välttämättä ihan noin tarkkaan sauna siunaakaan, vaikka se onkin pyhä matka, mutta just niin kuin samalla linjoilla ehdottomasti. Niin, kyllä. Ja sitten jotenkin sitä kautta toi taas sitten auttaa, meitä tulee lisää, kun me koko ajan keskitytään niin kuin siihen
intentioon ja läsnäoloon ja tähän ikuiseen, ihmeelliseen, niin kuin tähän hetkeen, niin se taas sitten ruokkii, lisää sitä, niin kuin, niitä ihmeitä. Ja noista ihmeistä onkin just, että niitä jotenkin, tiedätkö, tapahtuu tänä aikana siis ihan valtavasti, että melkein päivittäin tapahtuu siis semmoisia niin sanottuja niin ihmeellisiä sattumia tai muuta, että on niin kuin koko ajan vaan, tai nyt koko ajan, mutta että todella usein niin saa olla sillä lailla todella siis ihmeissään ja inspiroituneena ja kiitollisena siitä, että se todellisuus, mitä mä niin kuin koen, että on tietyllä tavalla niin kuin peili, mitä me luodaan, että sitä, mitä me laitetaan niin kuin ulos, eli sitä taajuutta ja muuta, mitä me lähetetään, niin sitä sitten niin kuin tavallaan meille peilataan takaisin. Niin, että kun rupeaa saamaan niitä kuuluisia hedelmiä siitä omasta työstä ja siitä niin kuin itsensä rakastamisen opettelemisesta ja jotenkin sen niin kuin kaiken ihmeellisyyden ja kauneuden todistamisesta, niin se vaan rupeaa niin kuin peilaamaan takaisin, mitä niin kuin ihmeellisimmillä semmoisilla ihmeillä tyyppisesti, mikä on siis todella mahtavaa, että kun sit rupeaa saamaan sitä niin kuin todellisuudelta sitä konkreettista tukea siihen omaan työhönsä, joka sitten taas kannustaa vaan niin kuin enemmän ja enemmän laittaa sitä intentioa ja olemaan läsnä ja tekemään sitä varjotyötä ja kaikkea, niin se on siis niin pitkään ollut kuitenkin itse tällä polulla ja ollut vähän semmoinen nimenikin mukaisesti epäilevä Tuomas ja jotenkin kantapään kautta paljon joutunut asioita opiskelemaan, kun on niin kova pää ollut, niin sitten se on ollut jossain vaiheessa tosi tuskasta, että jotenkin, että niinku, et koska tämä niinku rupeaa oikeasti muuttumaan, mutta nyt tässä niinku viime vuosina niin on ollut todella ihana huomata, että kun sinnikkäästi tekee sitä työtä ja on se niinku päämäärä ja intentio siellä ja sydän mukana, niin sitten kun alkaa niitä vihdoin niitä hedelmiä tavallaan näkemään ja pääsee poimimaan, niin on se kyllä todella sen arvosta. No on, ehdottomasti. Ja just sekin, että miten niin kuin kaksi eri maailmaa voi tosiaan olla täällä. Että on tämä tuhon ja ahdistuksen maailma. Mm. Ja sitten on niin kuin ihan täys vapauden ja niin kuin täydellisen niin kuin paratiisin maailma. Että miten niin se tosi niin kuin limittäin tässä. Mm. Kyllä. Miten sä, niin kuin, miten sulla, ootko sä päässyt pelaamaan itsesi jotenkin tuosta, kun kovastihan sitä yritetään niin kuin tunkee, tiedätkö, kasvoille juuri tätä vähän niin kuin vanhaa maailmaa, niin onko se siitä jotenkin henkisesti pystynyt pelaamaan itsesi ulos, tai niin kuin pääseekö se vielä niin sanotusti jotenkin ajoittain ihon alle, tai niin kuin vaikuttaa sun energioihin? Täytyy sanoa, että ihan rehellinen vastaus oli silloin, muistan, se oli se maaliskuun, kun koronapandemia alkoi. Mä avaan aamulla herään ja avaan sen Iltalehden uutisen, ja siellä niin kuin räikyvin tuota otsikoin, mitä se nyt meni, että WHO julisti maailmanlaajuisen pandemian ja näin poispäin. Niin kyllä se niin kuin vähän aikaa se energia tuntui siinä, semmoinen, niin kuin, että mikä juttu tämä on. Mutta olin just muutenkin eronnut siinä alkuvuodesta ja näin poispäin. Niin totesin vain, niin kuin, että tämä on niin kuin ihan täyttä paskaa. Ei tämä totta. Ja täytyy sanoa, että aika vähän se on koko tämä niin kuin silloin pandemia pahimmillaankin, mulla on ollut koko ajan se luotto, että nämä asiat menee just niin kuin kuuluu mennä. Mm. Että okei, totta kai kuuli, että vaikka isä on ottanut rokotteen ja toisen rokotteen, niin totta kai ne oli hetkiä, kun tuntui silleen, että no miksikö hän nyt näin piti mennä käymään. Mutta kyllä suurimmaksi osaksi täytyy sanoa, että kyllä tietenkin se jossain kohtaa, kun sä luet koko ajan niitä uutisia, Facebook-iltalehti, niin kyllähän se jossain kohtaa se niin kun alkaa verottamaan sulta energiaa, että se vähän niin kun vie sulta. Että kyllä mä siinä kohtaa sitten, kun tämä Ukraina-homma alkoi, niin poistin Facebookin ja lopetin niin kun kaiken seuraamisen. Et siinä kohtaa mä kyllä tunsin, että se niin kun yritti jotain urheilujuttuja seurata, niin aina siellä oli se sota niin kuin sinnekin tungettuna, niin kyllä se siinä kohtaa se tuntui, että pakko vaan niin kuin päästää irti. Suurimmaksi osaksi on totta kai välillä on tullut jotain, että nyt tämmöinen juttu on uutisoitu ja sitten on lähtenyt vähän mukaan sitä puhumaan siitä, että tämmöistä tulee, mutta mä sanon, että aika hyvin täytyy sanoa, että et saa niin kuin enimmäkseen vain nauraa noille uutisotsikoille maailmassa. Kyllä.
Joo, kyllä. Meinasin just sanoa, että päivättäin lukee noita edes takaisin, niin sata varmasti alkaa vaikuttaa, että kysymys herää, että miksi niitä lukea. Mutta vielä on kuitenkin, on toki ihmisiä, jotka saa sen informaationsa siellä, vaikka se informaatio nyt olisi mitä tahansa, niin noita kanavia pitkin, mutta että se on musta on tullut tämmöinen meemimestari, että mun uutiset tulee nykyään vaan niin kuin meemien muodossa, ja mä oon sen niin kuin kokenut hyväksi tavaksi, koska ne jotenkin usein vielä silleen, että vähän humorisesti peilaa siihen sitten sen niin kuin jotenkin todellisen kantin, niin se on. Siis huumorihan on tosi, tosi tärkeä sitten, niin kuin vaikka ei olisikaan tämmöistä maailmantilaa, ylipäätänsä huumori siihen sisäisen kasvun, saatika sitten tämmöisessä ajassa, niin sehän on niin kuin tosi tärkeä elementti saada sitä huumoria ja iloa ja naurua sitten vaikka näistä järkyttävistäkin asioista. Että. Niinpä joo, ja mä ajattelen, että tavallaan toi niin kuin tabumeininki, että joillekin asioille ei saisi nauraa, niin että sekin on vähän semmoista vanhanaikainen lähestymistapa, että tavallaan justiin noille pimeille ja kauheillekin asioille, niin kun niistä tavallaan ne kääntää niin kuin semmoiseksi rakkaudelliseksi huumoriksi, ei semmoiseksi ivalliseksi, vaan tavallaan, että kun on se tietoisuus, että mitä siellä ehkä on niin kuin taustalla ja mitkä siellä on ne pyrkimykset noissa asioissa ja mikä on sitten se kuitenkin se todellinen niin kuin polku ja tarkoitus tässä niin kuin meidän elämässä, niin sitten ne pystyy silleen oivaltavasti usein kääntämään semmoiseksi niin kuin vaikka vähän mustaksikin huumoriksi, mutta kun siellä on se sydän tavallaan ja ne energiat ja taajuudet on niin kuin kohillaan, niin mä ajattelen, että kyllä oikeastaan niin kuin mistä tahansa pystyy lyömään silleen huumoria, kun se tulee sydämestä. Että. Joo, ehdottomasti. Ja täällä voitaisiin scrollailla. Paljon keskustelua on ollut täällä, mä katson, onko täällä kysymyksiä. Tosiaan joo, unohtukin sanoa, että Kintsu laittaa, että 4977 tilaajaa, vielä vähän puuttuu 5000 tilaajasta. Pyyhän tilat kanava, niin saadaan maaginen 5000 tilaajaa täyteen. No niin. Jos tykkäätte, niin tykätkää ja jakakaa ja tilatkaa kanavaa. Ja. Kyllä ehdottomasti kannattaa tukea niin juuri tämän kaltaisia medioita mieluummin kuin sitten juuri niitä edellä mainittuja. Että mä luulen, että niillä on ihan tarpeeksi lukijoita, vaikka nekin on kyllä siis ihan todennetusti niin ympäri maailmaa radikaalis laskussa, mikä on ollut siis mahtava huomata, että tuolla muun muassa CNN ja muiden päämajoja jouduttu sulkemaan ja muuta. Että kyllä tässä niin kuin tapahtuu niin huikeita juttuja koko ajan. Ja itse todella siis niin kuin kannustan siihen, että me tunnistettaisiin, niin kun, että sen takia on niin tärkeää tehdä sitä niin kun omaa eheytymis- ja parannemisprosessia, jotta myös meidän niin kun intuition tavallaan herkkyys ja sensorit niin kun vahvistuu koko ajan, jotta me erotetaan esimerkiksi, kun itsehän mä kanssa siis kuitenkin tykkään seurata paljon, että mitä maailmalla tapahtuu, vaikka se on jäänyt koko ajan jotenkin vähemmälle ja vähemmälle arvolle, koska tapahtuu niin kuin tämä sisäisessä maailmassa niin paljon, että siinä niin kuin ehdottomasti on ollut kyllä viime aikoina niin pääfokus, mutta että sitten se, että kun sitä informaatiota kuitenkin saattaa livahtaa sinne päivätietoisuuteen paljon, että meillä olisi se niin kuin ymmärrys siitä, että me tavallaan niin kuin sen informaation taajuuksista niin herkästi havaittaisi se, että mikä siellä on se agenda taustalla ja onko se totta ja vai ei. Ja mä ajattelen, että tuossa on semmoinen on niin kuin hyvä työkalu tai oivallus siihen, että miltä se tuntuu, kun sitä informaatiota maistelee, että jos se on semmoista niin kuin pelottavaa tai ahdistavaa tai muuta, niin se jo kertoo sen, että se ei ole totta ja silloin niin kuin sille ei myöskään kannata minkäännäköistä huomioarvoa antaa, koska silloin me jälleen kerran lähdetään sitä vahvistamaan. Ja kun tämähän peli toimii juuri sillä tavalla, että kun täällä on se vapaa tahto, niin mitään noita niin sanottuja negatiivisia pimeitä agendoja, mistä monet on niin kovin huolissaan, että on ne nyt vaikka joku digitaalinen henkilöllisyys tai mitä muuta, niin mitä enemmän semmoiseen keskittyy ja sitä pelkää,
ja siitä meuhkaa, niin sen varmemmin se on sun omaan todellisuuteen tulossa. Ja sitten samaan aikaan, että jos niinku sille ei anna minkään näköistä painoarvoa, vaan et enemmän, että siellä ne niinku reppanat niin koittaa, tiedätkö, koittaa houkutella tuommoista. Ne on vähän niin kuin mainoksia, että millä meidän huomiota kaikki on tässä, niin kuin, mitä tavallaan nuo pimeävoimat tekee, niin on niin kuin mainoksia meidän huomiolle. Ja mitä vähemmän me annetaan sille sitä meidän huomioa, eli sitä meidän luomisenergiaa, niin sen huonommin ne voi ja sen epätodennäköisemmin ne mikään pystyy tapahtumaan. Että tavallaan, että kun mä käytän itse tämmöistä ilmaisua, että me voidaan niin kuin suhtautua asioihin niin kuin joko varjossa tai pilvessä tai sitten auringossa, niin että me enemmän koko ajan niin kuin tehtäisiin ihan sikana töitä siinä, että me muistettaisiin keskittyä aina tai mahdollisimman paljon siihen, että mitä me toivotaan sen sijaan, että mitä me ei toivota. Ja tämä on siis niin kuin äärimmäisen tärkeää, siksi mä toistan tämän. Eli laitettaisiin kaikki luomishuomio, intentio siihen, että mitä me toivotaan sen sijaan, että mitä me ei toivota. Koska sitten kun me keskistytään ja puhutaan siitä ja ollaan huolissaan siitä, että mitä me ei toivota, niin me vahvistetaan sitä joka kerta ja pelataan silloin tavallaan niin kuin juuri heidän pussiin, ketä me vastustetaan. Kun sen sijaan oltaisiin, mä luen täältä, sulle on varmaan Buckminster Fuller tuttu, Markus, niin siis hieno sitaatti, että et koskaan muuta mitään, kun taistelet olemassa olevaa vastaan. Halutessasi muuttaa jotain, rakenna uusi malli, jolloin vanha malli vain yksinkertaisesti jää pois käytöstä. Ja Sokrates sanoo tämän, että muutoksen salaisuus on tässä. Keskittä kaikki energiasi, ei vanhaan vastaan taisteluun, vaan uuden luomiseen. Ja näin se vaan siis toimii. Ja mä uskallan tästä puhua aika kokemuksen syvällä rintaäänellä, koska olen kokeillut molempia ja ainakin omat niin kuin empiiriset kokemukset ja tutkimustulokset, niin kyllä siis todella vahvasti tukee sitä. Että mihin me huomio laitetaan, niin se kasvaa. Ja itse ainakin tykkään todella siis, ja vaikka otit tuon esimerkiksi justiin tuon lorona-hassuttelu, hulluttelu ajan, niin tiedätkö, kun itse asuu keskellä luontoa metässä ja pyörii tuolla Lapissa ja veneilleen Päijänteellä ja muuta, niin eihän se siis ei sitä niin kuin, että ellei mä lukenut lehtiä tai käynyt välillä kaupassa ja hetken niin kuin miettinyt, että mitä täällä tapahtuu, kun jengi painaa siellä naamalla mitä erinäköisempiä viritelmiä, niin siis mä niin kuin välillä ihan niin kuin täysin olin unohtanut se, että oli silleen, että mikä juttu, ja sitten niin, nämä tykkää leikkiä tätä leikkiä, mutta että tavallaan, että kun me pystytään oikeasti siis luomaan meidän todellisuus meidän näköiseksi, kun me vaan uskalletaan ja lähdetään ja otetaan tavallaan se leap of faith, eli niin kun lähdetään kuuntelemaan sitä omaa intuitioa ja sydämen ääntä ja toteuttamaan sitä ja nimenomaan antaa niin kun olla energillistä huomioarvoa noille, tiedätkö, hömpötyksille, mitä noi yrittää, niin sen nopeammin, mitä niin kuin vahvemmin me sitä välitetään ja mitä useampi meistä, niin sen nopeammin toi loppuu. Ja mä oon täältä puhunut jo pitkään, että niin kuin jos puhutaan nyt vähän karvastan niin kuin herännyt termiä, koska mä koen, että ei välttämättä ole kauhean herännyt, jos nimenomaan on tavallaan niin kuin paljon pelkoenergiassa käsin, mutta niin kuin ihmiset, me jotka ollaan tietoisia vaikka siitä, että miten täällä niin kuin yhteiskunta toimii, niin meitä on jo se kriittinen massa moninkertaisesti niin kuin herännyt, että tämä meidän jengi, jos niin kuin kaikki yhtä aikaa jotenkin tiedätkö, kokisi vaan semmoista överi rakkautta ja laskeutuisi tuonne sydämeen ja muistettaisiin justiin, että tämä polariteettipeli on se, että just noin niin kuin pimeät tyypit niin on itse asiassa valotyöntekijöitä, koska ne on tullut herättää ja muistuttaa meidät just, että okei, toi on nyt se polku, mitä mä en halua kannustaa, että kiitos kun muistutit, että mä haluan niin kuin enemmän tätä rakkauden polkua, niin silloinhan me voidaan heitä rakastaa ja olla kiitollisia siitä, että kiitos hei, että tulitte muistuttaa meitä. Ja jos tämä meidän jengi niin kuin pääsisi tohon tilaan, että, silleen, että kaikki on todella ihanasti ja kiitos kaikille ja pelkkää lovee, niin mehän oltaisiin jo siellä siis niin kuin heittämällä siellä uudessa kultaisessa ajassa.
Et kun se on kaikki on siitä, että kun me vaan päästäisiin pikkuhiljaa irti siitä niin kuin tuomitsemisesta ja siitä kiukusta ja muusta, jotka tulee sieltä surusta ja pelosta ja epävarmuudesta, niin mieluummin, että kun me koetaan sitä epävarmuutta tai pelkoa tai surua, niin että me ei projisoita sitä johonkin täysin niin kuin illuusioon ja ulkopuoliseen tahoon, joka mistä me tiedetään, että onko se edes totta, että me ollaan luettu jostain, että on joku X-tyyppi, joka haluaa tehdä tämmöisiä. Mutta sehän on ihan siis niin kuin täysin ulkopuolista illuusioinformaatiota, joka niin kuin, ellei ole niin kuin todella jotenkin pitkällä siinä, että aistii, että mikä sen todenperäisyys on ja mitä siellä on taustalla ja mitä sillä haetaan ja bla bla bla, bla niin että me käännyttäisikin siinäkin kohtaa sisään, että okei, musta herää nyt tämmöinen epävarmuus ja pelko. Että mikä siellä on nyt, joka ei ole, koska se on aina signaali siitä, että joku ei ole linjassa tavallaan sun sielutietoisuuden kanssa. Että okei, että mua pelottaa nyt joku, että missä kohtaa mun kehoa se tuntuu ja mitä se koittaa mulle kertoa. Ja sitten kun pääseekin sen äärelle ja tulee siitä tietoiseksi, niin se saattaakin liueta siihen nimenomaan esimerkiksi nimeämällä justiin, että mitä tunteita se herättää ja minkälaisia tarpeita siellä on taustalla tai muuta, niin meillä on kaikki ne työkalut itsessämme muuttaa oikeasti tämä koko show niin tyyliin koska vaan. Ja se todellisuus kyllä todella peilaa niin upeasti perässä, kun me sitä työtä tehdään rohkeasti. Eikö näin? Kyllä, ehdottomasti. Se voisi kuvata sillä, että kaikki on ollut niin jumalaisessa tasapainossa siinä kaikessa niin kuin pyhyydessä. Velhot on loihtineet täällä ja rakastaneet ja olleet, kunnes sitten joku musta maagikko tai mustaa magiaa harrastaneet ihmiset on sitten manipuloineet ne jumalollennot luomaan siitä maailmasta pikkuhiljaa aina vaan synkempää. Kyllä. Jos ollaan päässyt pisteeseen, että ollaan kaupungista lähty pois metsästä luonnon ääriltä ja ollaan tultu kaupunkiin ja tultu tähän pisteeseen, niin ihan samalla lailla nyt ne kaikki, ketkä kutsun kuulee, niin tulee siihen omaa valoa ja voimaa ja sillä niin kuin valolla luo sen pimeyden pois. Että tämä on vähän niin kuin, on tämä fyysinen maailma, mutta tämä on samaa aikaa taikamaailma, missä ollaan tajottu ihmiset pois sieltä tasapainosta, että on tämmöinen kaupunkimaailma. Heidän omalla luvallansa, tiedostamattoman luvalla, kyllä. Ja sitten kun me lähdetään vaan luomaan uudestaan sitä, että ei mennä enää lähdetäkään luomaan tätä yhteiskuntanormaalia, vaan lähdetään sitten tekemään sitä omaa juttua, niin siinähän se just nimenomaan vapautuu tämä. Ja sekin, että jos katsoo, niin sitä helposti hukkuu sinne, että jos sä katsot uutisia tai telkkaria tai menet tuonne kaupungille tai katsot muuta, niin siellähän se näyttää sille, että se on normaali tai että se on jotenkin niin valtavan suuri, että kun niin iso ihmismäärät on siinä samassa, no miksi sitä voi sanoa, hypnoosissa. Lumouksesta. Niin kyllä. Mutta todellisuus on se, että on se, niin kuin se absoluuttinen vapaus, mikä on vaan ihan niin kuin minimaalinen. Niin kuin aikaisemmin jossain lähetyksessä sanoin, että kärpäsen kakka, se manipulaatio ja pelko ja ahdistus, mikä siellä sitten ihmisillä on, mitkä sitä ajaa tätä maailmaa tämmöiseksi, kun tämä on nykypäivänä mennyt. Niinpä. Ja sitten jälleen kerran, niin mitä enemmän me ollaan siinä omassa sydämessä ja rakkaudessa, niin mä uskon, että toikin, että se ei edes enää näyttäydy niin suurena, koska me oikeasti voidaan, niin kuin, me voidaan vaikuttaa kuitenkin niin moniin asioihin, että kenen kanssa me vietetään aikaa ja miten paljon me annetaan niin kuin arvoa ja rakkautta itsellemme ja vaikka kodille ja perheelle ja parisuhteelle ja miten niin kuin isolla rakkaudella ja kunnioituksella ja kiitollisuudella me suhtaudutaan asioihin ja kunnioitetaan sitä luontoa ja niin omaamme kuin sitten tuota ulkopuolistakin. Ja kun meillä on huomio koko ajan enenemmässä määrin ton kaltaisissa asioissa, niin toi niin kuin kaikki edellä mainitsemasi härdelli, niin se vaan niin kuin katoo pikkuhiljaa. Se ei enää tavallaan mahdu siihen sun todellisuuskuplaan myöskään siis samalla lailla. Et meillä niin kuin oikeasti, että ne avaimet on meillä. Mitä sä, Marks, mä tiedän, että sulle on ainakin ollut niin shamanismia ja siihen liittyvät niin kuin aihealueet lähellä sydäntä, niin mitä
koska tämmöisestä niin kuin sisäisestä shamanismistahan tässä on enemmän tai vähemmän ollut koko ajan myöskin meillä puhetta, niin mitä se sulle merkitsee sekä niin kuin terminä että sitten niin kuin isommassa kuvassa? Kyllä se on, niin kuin, se on nimenomaan se on tullut sen sisäisen kasvun kautta, sen tullut just sen varjotyöskentelyn kautta, tullut niiden pelkojen kautta ja kaiken sen, kun tullut tietoiseksi itsestään, niin se ikään kuin se on niin kuin luonnollinen olotila tai luonnollinen tila, millä niin kuin olla yhteydessä luontoon, olla yhteydessä vaikka puuhun, olla yhteydessä niin kuin kaikkeen. Se oli silloin aikanaan, siitä nyt 2 vuotta aikaa, kun tämmöinen, no siinä on ollut paljon prosesseja välissä, mutta tämmöinen, kun sisäinen shamaani heräsi, niin se kuvasi mulle semmoista pyhää maskuliinia, ja sitten nopeasti siihen putkeen tuli sitten tämmöinen niin kuin noita energia. Ja se taas kuvasi mulle semmoista pyhää feminiiniyttä. Ja se on niin kuin se ikään kuin se taika tähän kaikkeen maailman olevaiseen. Ja niin kuin, se on tämä niin kuin pohja tälle kaikelle olemiselle. Niin kuin se, että me ollaan tässä tai missä tahansa me ikinä ollaankaan. Niin se on me ollaan niin kuin, jokainen kokee totta kai sen omanlaiseksi, mitä edustaa tai minkälaista valoa edustaa tai niin, minkälaista valotyyppiä edustaa, sanotaan näin, että niin kyllä mä sanon, että mulle se on semmoisen kosmisen, kaiken olevaisen esiintymistä tässä niin kuin fyysisessä todellisuudessa, jos se voisi näin sanoa. Se on mulle, sitä mulle shamanismi merkitsee. Ja varmaankin myös sitten, tai korjaa se on väärässä, mutta että niin kuin sen fyysisen todellisuuden lisäksi myös sitten niin kuin ehkä siellä syvemmillä tasoilla myöskin. Joo, ehdottomasti just se, mä niin kuin, just tämä kosminen on ikään kuin tämä syvempi taso tälle kaikelle olevaiselle. Ja voi sitä kutsua niin kuin kundaliini-energiaksi tai miksi tahansa, mikä tuo sitten niitä omia lisiä sitten siihen niin kuin syvyyteen vielä, että se vaikka, että puu ei ole enää vaan puu ja kuori, vaan se kundaliini seksuaalienergia tuo sen niin kuin semmoinen syvyyden sille, tai penkki ei ole penkki, vaan se luo semmoisen just sen syvyyden sille niin kuin kaiken olevaiselle, että näin mä sitä voisin itse kuvailla tältä istumalta. Mutta mitä se sulle näkyy, shamanismi, tai mitä se sulle merkitsee? Tai? Samankaltaisesti kyllä, että ehkä juuri se jotenkin niin kuin kaiken, tai että miten paljon niin kuin kaikessa koko ajan paljastuu enemmän ja enemmän tavallaan niitä sipulin kuoria ja semmoisia, että, niin kuin, että just se, että sä voit siitä niin kuin yhdestä kukasta löytää sen niin kuin tavallaan koko universumiin, kun sinne sukeltaa tavallaan niin kuin tarpeeksi syvälle. Ja sitten toki mulle merkitsee myös tai kiehtoo myöskin niin kuin tämä koko tavallaan niin kuin shamanistinen kulttuuri, animalistinen kulttuuri, joka on kuitenkin meillä ollut Suomessa niin kuin todella vahva tuhansia vuosia ennen kuin sitten Rooman veijarit niin alkoi kokea meidät niin kovaksi uhkaksi, että tulivat päivänvaloon ja lähti sitten kuuluisille ristiretkilleen, mutta että mitä niin kuin kaikkea siellä siis, minua kauheasti kiehtoo myös sitten tälleen niin kuin maallisella tasolla, niin just joku niin kuin fytolääkintä, tiedätkö, ja erilaiset niin kuin todellisuutta ja mielen taajuuksia hoitavat lääkinnälliset muodot ja joku niin kuin rummutus, shamaanin rummutuksen niin kuin voima ja ehkä just että minkälaisia niin kuin erilaisia tietoisuuden tiloja ja parannusmuotoja sieltä saattaa löytyä. Et mä uskon, että tuolla on niin kuin todella siis väkivahvaa viisautta ja semmoista niin kuin todella niin kuin alkukantaista luomis- ja parantamisvoimaa, joka tavallaan kulkee meidän geeniperimässä, mutta että on ollut vielä vähän niin kuin piilotettua, että tämä niin kuin Väinämöisen mahti ja kaikki tämä niin on nyt pikkuhiljaa niin kuin heräämässä tässä, kun me tavallaan tullaan tietoisiksi ja sen tiedon arvoisiksi tietyllä tavalla. Mutta että toi on tosi mielenkiintoinen aspekti toi
Suomen vaikka salattu historia, että miten niin kuin, mä tiedän, että sieltä tulee paljastumaan siis niin päräyttäviä juttuja, että saa pitää kyllä piposta kiinni. Mutta se on semmoinen mielenkiintoinen tavallaan sivuhaara, mikä on mua kiinnostanut pitkään, ja mä oon ymmärtänyt, että itselläkin ollut aikoinaan niin edellisiä elämiä tuolla niin kuin Lapin shamanistisissa perinteissä. Ja hauska siis esimerkki, olet varmaan kuullut tästäkin, mutta että esimerkki, tai niin kuin, että miten paljon sieltä sit kuitenkin tavallaan tihkuu niitä myyttisiä vihjeitä tähän päivään, että joku niin kuin joulu esimerkiksi, niin tulee suoraan noista niin kuin shamanistisista perinteistä ja taikasienten käytöstä ja muusta, että siellä on kyllä mielenkiintoista matskua olemassa. Joo, me just käytiin tässä ystävän kautta, oli tämmöinen vanha omakotitalo, pintti, missä joulutonttu, niin siinä on kärpässiedet niin kuin tuossa taskussa. Ja kyllä, mahtavaa. Että kyllä se, niin kuin se Suomen historia, mitä täällä on ollut ja miten niin kuin sitä voi myös niin kuin ammentaa tähän niin kuin nykyiseen elämään ja tuoda niin kuin sitä viisautta mukanaan, mitä ehkä joskus on elänyt tai mitä niin kuin, ehkä voisi sanoa näinpä, että elää todeksi sitä, mitä joskus aikaisemmin on eletty. Niin se on myös yksi osa sitä shamanismisuutta omalla kohdalla myöskin. Ja se, että me ei niin kuin itse asiassa just välttämättä niin kuin opita mitään uutta, vaan me nimenomaan pikkuhiljaa muistetaan, että kun meissä on se kaikki informaatio ja myöskin, että meillä on kaikilla se mahdollisuus avata se yhteys tuonne niin kuin universaaliin lähteeseen tai akaasisiin aikakirjoihin tai sinne sun korkeimpaan minään, joka on jo niin kuin valaistunut ja missä on se kaikki informaatio, että me niin kuin pikkuhiljaa tarvitaan yhä vähemmän ja vähemmän mitään niin kuin teknisiä härpäkkeitä, jotka toki on ehkä toiminut semmoisena evoluutiollisena tavallaan niin kuin trampoliinina siihen, että joku internetti vaikka, että me päästään, tiedätkö, kaikkeen informaatioon käsiksi, niin silmän räpäyksellä, niin onkin semmoinen tavallaan tukiaskel siihen, että me ymmärretään se, että on mahdollisuus päästä silmän räpäyksessä kaikkeen informaatioon ja uskotaan, että se on mahdollista, jonka jälkeen sitten me voidaankin päästä siitä irti ja muistaa se, että se niin kuin onnistuu orgaanisestikin meillä. Ja juuri kun päästään siihen sisäiseen shamanistiin käsiksi ja pyhään maskuliinisuuteen ja tietysti feminiisyyteen kanssa ja juuri tähän niin kuin noita taikurimaailmaa, niin se on kyllä ihmeellistä. Sä sanoit tuossa, puhuit siitä pyhästä seksuaalienergiasta. Mitä se sulle, se on nimittäin itsellä tässä ollut niin kuin vahvasti elossa ja sen tutkiminen ja sen jotenkin rakastaminen, niin mitä se niin kuin sulle tarkoittaa ja minkälaisia ehkä oivalluksia siitä maailmasta? Joo, täytyy sanoa, että silloin aikanaan ennen kuin mitään henkistä heräämistä tapahtui, niin mitä mä olin 22-vuotias, kun huomasin, että tuli täysin impotentti, käytännössä sitä kesti 4 vuotta. Siinä kyllä niin kuin huomasi sen, että niin kuin, kun ei ole seksuaalienergiaa, niin se maailma näyttää tosi kolkolle. Siinä ei ole värejä, siinä ei ole. Se vaan on sitä fyysistä, mutta siinä ei ole mitään syvyyttä, siinä ei ole mitään niin kuin semmoista tietynlaista tarttumapintaa. Mutta sitten, sitten kun se on palautunut ja huomannut ja kasvattanut ja kehittänyt, niin se on niin kuin se seksuaalienergia on vähän niin kuin se tietyllä tapaa toinen suola sille niin kuin kaikelle olevaiselle, se joka tuo sen lämmön ja sen niin kuin, miten mä voisin sanoa sen? Se tuo niinku täyttymyksen niinku ympärillä olevaan niinku ihmisiin ja puihin ja niinku kasveihin. Se tuo semmoisen niinku täyttymyksen. Ihanaa, niin tuo. Kyllä. Ja varmaan justiin sen niinku sen sielun ja kauneuden myös niinku kaikkeen. Ja sit mä ajattelen myös, että se on myös niinku kaikista vahvin energian muoto ja niin kuin luomisen muoto. Että se, että mitä niin kuin herkemmin me vahvistetaan sitä omaa sydänyhteyttä ja sitten sitä kautta sitä pyhän niin kuin seksuaalienergian virtaamista
ja tullaan niin kuin tietoiseksi niistä mahdollisista solmukohdista ja tunnelukoista, jotka siellä niin kuin herkästi sen virtauksen saattaa estää. Et meillä kaikilla on siellä niin kuin erilaisia tukoksia johtuen lukemattomista eri syistä, mutta että sekä niin kuin tavallaan ei niin parhaista seksuaalisista kokemuksista, mutta myös sitten erilaisista niin kuin peloista ja stressistä ja muusta, niin niitä tukoksia tulee sinne. Ja itse on kanssa siis niitä tukoksia on ollut itselläkin paljon, ja ne on niin kuin aiheuttanut todella semmoisia epämiellyttäviä kohtaamisia niin kuin seksuaalisen ilmaisun kanssa, jotka niin kuin varsinkin ajattelee, että miehelle niin luo semmoista niin kuin aika vahvaa häpeätä ja epävarmuutta, mutta sitten pikkuhiljaa, kun niitäkin jotenkin oppii hyväksyä ja rakastamaan ja niin kuin vapauttamaan sitä ja keskittymällä vaikka just hengitykseen ja syläyhteyteen ja lukemattomiin muihin asioihin, niin myös se niin kuin tietyllä lailla se niin kuin manifestointi niin muuttuu pikkuhiljaa ihan eri tasoiseksi, koska mä ajattelen, että just siinä meidän luomisessa, niin se on se niin kuin vahvin moottori siellä taustalla, on nimenomaan justiin se niin kuin vapaasti virtaava seksuaalienergia. Joo, just toi niin kuin sanoit, että pyhä voima, pyhä energia. Sitten kun miettii, että minkä takia porno on ilmaista ja minkä takia sitä niin kuin on joka puolella, niin, kyllä sekin on pitänyt kantapäin kautta oppia se, että, niin kuin, että mihinkä sen pyhän voiman suuntaan, että onko se joku pornoteollisuus, on sitten joka ei anna yhtään mitään, vaan enemmän ottaa sulta voimaa pois, vai sitten, niin, että se just, että tosi, tosi pyhä voima, mikä meissä on. Niin. Ja voisin sanoa sen verran, että joo, että mitä vähän funtsailu, että se on vähän niin kuin seksuaalivoima, se vähän niin kuin yhdistää sielun ja kehon tähän, niin kuin, se on vähän niin kuin semmoinen välisillan kappale, joka niin kuin mahdollistaa tässä kehossa keholliseen kokemuksen sille seksuaalisuudelle, plus että sielu pääsee myös siihen puhtaimmillaan ja parhaimmillaan olemaan. Se on vähän semmoinen niin kuin välisilta keholla ja sielulla. Vähän niin kuin hermot ja kristallitkin. Vähän sama asia. Joo, siis se on ihmeellistä. Siis se on niin ihmeellistä, kun pääsee siihen, tiedätkö, jotenkin semmoiseen niin kauniiseen, puhtaaseen rakkauden ja ykseyden tilaan. Tiedätkö, sen seksuaalienergian ja rakastettuunsa kautta jotenkin semmoiseen, tiedätkö, että kaikki unohtuu, aika ja paikka ja muut, ja on vaan niin kuin yksi, tiedätkö, rakkauden tanssi ja se hetki, niin se on jotain niin maagista ja ihmeellistä ja myöskin siis niin hiilaavaa, että mä ajattelen, että siinä niin kuin tiedätkö, pääsee parantumaan sekä niin kuin meidän, mutta varmaan sitten niin kuin, tiedätkö, esi-isienkin, niin vaikka minkälaiset haavat, koska se on niin voimallista, ja kun sen siihen niin kuin hetkeen pääsee käsiksi, että itsellä on ollut siitä nyt semmoisia välähdyksiä, ja ne on siis niin kuin ihan elämää muuttavia, tiedätkö, hetkiä, että sitten sen jälkeen jotenkin, että se miten niin kuin vahvasti se tuo vielä sitä niin kuin kauneutta ja kiitollisuutta ja rakkautta ja nöyryyttä ja siis kaikkea niin ihanaa elämää lisää. Että sitten niin kuin moni semmoinen asia, mitä on pitänyt jotenkin tärkeänä tai jotenkin semmoisena, niin yhtäkkiä huomaa, että niin kuin aika moni asia rupeakin muuttuu aika merkityksettömäksi, kun jotenkin pääsee semmoiseen, tiedätkö, jotenkin semmoiseen, tiedätkö, universaalin niin kuin rakkauden sisälle. Niin eihän sieltä pois halua kauhean herkästi. Joo, eikö se orgasmi ei tosiaan mikään semmoinen pippelissä kivalta tuntuva juttu, vaan se on niin kuin se koko keho ja sielun semmoinen täydellinen väre, niin kyllä se on niin kuin jotain semmoista, että et siinäkin voi niin kuin käyttää sitä vapaata tahtoa, että mihin sen haluaa tuhlata, että haluaako se johonkin pornoteollisuudella antaa vai sitten kehittää ja kasvattaa itsessään ja sitten kumppanin kanssa myöskin kohdattaa. Ja sitten vielä, että ei aina välttämättä se maali, vaan se itse matkakin esimerkiksi sinne orgasmiin, niin on kuitenkin aika merkittävää, että sitten se niin kuin ykseyden hurmus, kun siihen pikkuhiljaa pääsee kokemaan, niin se on kyllä jumalallista. Kyllä, kyllä. Tässä olisi, otetaan vähän kommentteja täällä, mitä on tullut, niin
Ja. Tässä oli Saus heitti, että minkälaista tunnette kumpikin energiat siellä ruudun toisella puolen? Itsellinen hyppii omituisesti ja erikoisia ovat olleet. Samana päivänä on virtapiikki ja yhtäkkiä napsi on pois. Pystyn samaistumaan. On ollut itse, jos niin kuin ymmärrän oikein, niin että tälleen vähän niin kuin yleisellä tasolla, että miten tässä viime aikoina on, eikä mä ajattelin, että tässä meidän välillä. Mutta itse kyllä pystyn samaistumaan tuohon ja olen seurannut jonkun verran auringon aktiivisuutta, mikä on ollut todella siis räiskyvää viime aikoina. Suumanin resonanssit ja noin, niin tässä kyllä todella siis kollektiivienergiat nousee ja on niin intensiivisellä tasolla tällä hetkellä, että suurin osa niin kokee aikamoista uupumusta. Ja kun tämä on tämmöistä vuoristorataa ollut, että tavallaan niin kuin surffataan niin ylhäällä kuin alhaalla ja juuri tolleen ne saattaa olla niin kuin tosi nopeallakin syklillä, että saattaa niin kuin tunnin sisällä tapahtua niin kuin tosi paljon välillä. Niin huomaa, että tässä on kyllä ollut välillä todella ihan silleen niin kuin koko päivä töissä tyyppisesti, että on niin kuin aika puhki niin kuin keho ja mielikin sitten niin sanotusti päivän päätteeksi, mutta se on kyllä nyt tätä aikaa. Mä koen sen niin, miten sä Markus näet tuonne, että onko sulla tai lähipiirissä ollut tämmöistä vähän niin kuin vuoristorata-meininkiä tässä viime aikoina? No joo, kyllä sitä vuoristorata-meininkiä on huomannut ja itsekin kokee, että just semmoisia, voisi sanoa virtapiikkejä tai tämmöisiä, että niin tuntee sitä oikein, että pakahtuu ja sitten välillä taas tuntuu vähän niin kuin tavalliselta ja että se niin kuin vaihtelee ja elää tosi paljon myöskin. Mm. Että on sitä tasaisuutta, mutta sitten just tulee näitä, että on näitä tämmöisiä erilaisia vuoristorata-korjauksia. Meilläkin niin kun on koko ajan enemmän ja enemmän työkaluja ja mahdollisuuksia itse vaikuttaa siihen, että kun me tullaan tietoiseksi siitä, että miten me voidaan ja miltä meistä tuntuu, ja sitten ruvetaan huomioimaan, että niin kun mitkä mahdolliset tekijät siihen vaikuttaa, että meillä on niitä virtapiikkejä tai että sitten pudotaan johonkin masennuskuoppaa ja muuta, niin että toki, että välillä että ne voi olla jostain siis aurinkomyrskyistä esimerkiksi johtuvia, jotka niin kuin konkreettisesti päivittää meidän DNAta ja nostaa sitä kuonaa pintaan, mutta sitten usein kuitenkin niin ne on meidän itse luomia tai meidän niin kuin omien rakkaudellisten ja inspiroituneiden tilojen tai sitten joidenkin niin kuin pelkohuolien kautta niitä taajuuksien vaihtoja. Ja mä ajattelen, että nämäkin koko ajan, mitä enemmän niitä tapahtuu, niin sitä tapahtuu myös sen takia just, että me tultaisiin tietoiseksi, että mitkä niin kuin yksittäiset tapahtumat vaikuttaa siihen, koska ne usein on meissä itsessämme, jotta me jälleen kerran sitten pystytään niin kuin enemmän laittaa sitä tietoista luomista siihen niin kuin korkeammilla taajuuksilla ja hertsimäärillä surffailuun kuin siellä sitten matalammilla taajuuksilla. Ja sen takia siis juuri tämä niinku itsensä niinku tutustuminen ja varjotyö ja traumatyö ja niinku haavojen eheäksi rakastaminen niin on niinku tärkeintä valoduunia tällä hetkellä, mitä me voidaan tehdä, koska mitä enemmän me sitä tehdään, sen helpompi meidän on olla siellä korkeimmissa rakkaudellisissa taajuuksissa, joka taas sen tehokkaammin niin kuin ihan eksponentiaalisesti vaikuttaa sitten niin kuin kollektiivienergioihin, että sun niin kuin lähipiiriin niitä tukien ja muokaten, joten mä ajattelen, että se on niin kuin ehdottoman tärkeää on ottaa se vastuu omasta hyvinvoinnistaan ja nimenomaan se, että musta valkoisesti ajateltuna, että niin kuin kaikki negatiiviset kokemukset, jos sillä termillä nyt käyttää, mitä meille tapahtuu. Et me ollaan itse niistä aina vastuussa. Et niin kauan kuin me syytetään jotain ulkopuolista tekijää siitä, että me voidaan itse huonosti, niin se ei koskaan tule muuttumaan. Ei koskaan. Että kun me otetaan itse vastuu siitä ja ruvetaan ymmärtää siitä, että niin kuin monet tulee niistä traumoista, koska ne traumat, kun semmoinen traumaohjelmointi iskee päälle, niin meidän taajuudet laskeutuu automaattisesti sinne todella matalalle, missä sitten on mahdollista tapahtua kaikkea ja todella väkinäistä, niin kuin usein tapahtuukin. Jos ei muuten, niin ainakin itsellä on huono olo ja hyvin nopeasti varmasti lähipiirilläkin siinä äärellä, niin että me tultaisiin niinku niistä tietoiseksi ja pystyttäisiin niinku ne armollisesti
irti päästämään ja hyväksyä se, että me ei enää tarvita niitä, että ne on joskus 3-vuotiaana vaikka joku tapahtuma, niin luonut sen ohjelmoinnin ja sitten ymmärretään se, että me ei olla enää niitä 3-vuotiaita, että meillä on niin kuin huomattavasti parempiakin strategioita käytettävissä ja me ollaan turvassa ja me voidaan päästää niistä irti. Ja se just, että miten ihanan paljon erilaisia työkaluja on siihen niin kuin traumatyöhön, niin se on elintärkeää. Ja pelkästään sen takia, että sä voit niin paljon paremmin joka kerta, kun semmoinen trauma-ankkuri irtoaa, niin zum, se on niin kuin tuntee, tiedätkö, miten hyppää, tiedätkö, taajuuksilla ylöspäin. Ja kaikki esi-isät ja tähteläiset ja muut niin juhlii sillä hetkellä sun kanssa ja ennen kaikkea se juhlit itse, koska tiedät varmasti sen, että kaikki muuttuu, koska jälleen kerran me ollaan sitten niinku automaattisesti koko ajan taas niinku paremmassa lähtöasemassa, pääsee koko ajan korkeammalle ja niinku ihanempiin taajuuksiin käsiksi, niin se on parasta valoduunia mun mielestä, mitä me voidaan ja meidän kuuluisi niin tänä päivänä tehdä. Ja nimenomaan ottaa se vastuu itsestämme, ja sitä kautta tästä maailmasta, koska me ollaan luojia ja meillä on, että jos me muistettaisiin, että miten päälliköitä me oikeasti kaikki ollaan ja mihin me kyetään, niin siis mehän itku naurettaisiin hysteerisessä euforiassa loppuelämä. Tiedätkö, että kun tämä on just tämän planeetan niin kuin dementian verho, minkä läpi me ollaan tänne astuttu, ja sitähän noi pimeät voimat kaikkeensa tekee, kato tänne ja pelkää tätä ja unoha kaikki muut, niin siihenhän tämä niin kuin kaikki perustuu. Ja me ollaan ne, jotka päätetään, että maistuuko se vai ei. Ja sitten kun päätetään, että se intentio on se, että ei maistu enää ja me halutaan ottaa se oma voima takaisin ja nousta itse sinne omalle paikalle, mihin me ansaitusti kuulutaan. Ja ruvetaan kokea sitä onnea ja rakkautta ja välittämään sitä sitten myös niin kuin ympäröivään todellisuuteen, niin silleen tämä peli muuttuu ja se muuttuu yllättävän nopeasti, kun vain siihen uskomme. Joo, ja siis nämä ihan järkyttävät ne valonvoimat, mitä meissä on, ne tukijoukot, niin siis eihän siinä voi sanoa muuta kuin, että huhuh vaan, kun näkee ja kokee, että mitä kaikkea tässä on. Ei ole pienintäkään huolta siitä, että etteikö tästä hyvä tulisi. Niinpä. Ihanaa. Kerro mulle, Markus, mua kiinnostaa, mitä kun sä mainitsit tuossa aikaisemmin sen pyhän hengen, niin mitä se sulle tarkoittaa? Se on selkeyttä, se on puhtautta, se on se pyhyys, se on niin kuin se pyhyyden vahvimmista muodoista, että onko se itsessäsi vai onko se joku niin kuin ennäs ulkopuolinen vai sekä, että miten se itsessähän se tietenkin kaikki on, että se mikä meillä on ulkopuolelta, me nähdään ulkopuolelta, niin löytyy meidän sisäpuolelta joka tapauksessa. Et kyllä mä sanon, että se on sisäpuolella tapahtuva. Esimerkiksi jos mä haluan vaikka, mä koen, että mulla on tilanne, joka vie mun huomion pois, vie pois läsnäolosta. Pyydän pyhän henkeä paikalle, että pyydän vain pyhän henkeä intention otan, niin se niin kuin selkeyttää, se niin kuin tuo rauhan, se tuo niin kuin, se niin kuin, kaikki on hiljaa, kaikki on niin kuin tässä, kaikki on valmiina, siitä ei putu mitään, se vaan on ja se pakahduttaa ja se parhaimmillaan se pakahduttaa, ei se joka kerta aina vie sinne sängyn pohjalle, mutta joka kerta se kuitenkin on voimakasta. Ja se on niin kuin pyhyyden maksimaalinen muoto, jota haluaa edustaa, haluaa tuoda esille, haluaa ilmentää. Ja se just olikin se karmea juttu silloin, kun sä kerroin, mitä tapahtui, että näinkö mä vedin kaiken vessanpöntöstä alas, että näinkö mä niin kuin tuhosin sitten kaiken ja pilasin kaiken. Ja kyllä se sitten huomasi, että ei se nyt kuitenkaan ihan niin mennyt. Ja että vaikka tosi niin kuin herkkää ja tosi niin kuin puhdasta se on, niin ei sekään nyt säikähdä, jos välillä kompastuu, niin kyllä ne niin kuin on niin kuin, oot vaan valmiina ottamaan takaisin ne, niin
tai ei ne koskaan missään kohtaa poistukaan, mutta se on semmoinen pyhä olemisen tila, jossa on vaan hyvä olla. Voi tuijottaa vaikka seinää 5 päivää, jos sille tuntuu, että se vaan on. Näin mä sen kuvailisin. Joo. Teekö sä muuten, kun totahan voi vähän niin kuin nimittää jollain perspektiivillä tarkasteltuna, niin tämmöiseksi vähän niin kuin suojauksen tekemiseksi myöskin, että sä... Joo, käytän. No ehdottomasti lähetykset alkaa, niin pyydän pyhän hengen suojan. Jos lähetyksessä tuntuu, että alkaa jotain vaikuttamaan, pyydän pyhän henkeä paikalle. Ja se on suoja, jos mä oon ihmisten ympäröimässä, niin pyydän pyhän henkeä paikalle. Et se on myös suoja, jossa niin kuin olla. Ja siinä on sitten helppo olla ja se ikään kuin väreilee ja säteilee se olemus ja tuntemus siinä. Että se on niin kuin ehdottomasti suoja myös. Joo. Ihana kuulla mä kanssa päivittäin. Mä en ole käyttänyt juuri tuota tekniikkaa, jos voisi sanoa, mutta se jotenkin koko ajan mua kiinnostelee ja resonoi enemmän ja muutenkin tämä koko niin kuin suojauksessa ja siunauksessa oleminen. Mutta esimerkiksi sitten, kun varsinkin työni puolesta, niin vieläkin kulutan jonkun verran elokuvia ja laadukkaampia TV-sarjoja, niin mä teen kanssa niin kuin joka kerta esimerkiksi ennen kuin digitaaliset härpäkkeet avaa, niin teen vahvat suojaukset itselleni, koska siellähän on kaiken näköistä subliminaalista shittiä tuossa tekoäly 01-viidakossa niin piilotettuna. Ja myöskin just se, että kun liikkuu paikoissa, missä on enemmän ihmisiä tai muuta, niin se kyllä on selkeästi huomaa kyllä siis, tai niin kuin ihan tosi konkreettisesti sen eron. Että. Ja tuossa jälleen kerran, niin mä koen, että tämäkin niin nätisti menee siihen meidän oman vastuun ottamiseen, että me ollaan, että meillä on se voima ja vastuu, niin olla siellä pyhän hengen suojeluksessa ja siunauksessa, kun me pyydetään sitä, eikö niin? Ehdottomasti. Muutenkin sekin, että niin kuin varsinkin ajattelet meillä miehillä vielä, että jotenkin toihan on tietynlaista myös semmoista, niin kuin, että me uskalletaan olla haavoittuvaisia ja herkkiä ja näyttää tunteita, mutta myös se, että me niin kuin uskalletaan pyytää apua, että se on, niin kuin, se on tätä uutta aikaa ja uutta elämää se, että meidän ei tarvitse enää painaa yksin, tiedätkö, niin suonet sykkiä ja kuolla suusta roiskua silleen pörkö seinästä läpi vaan, niin kuin, paitsi toki jos siitä tykkää, niin sittenhän se on eri asia, mutta että just se, että sit kun on kuitenkin meillä kaikilla heikkoja hetkiä ja me voidaan huonosti ja muuta, että oikeasti niin kuin, että me voidaan ja meidän kannattaa ja niin kuin, että pyytää apua ja sitä apua voi pyytää niin kuin ihan konkreettisilta ystäviltä tai vaikka tuntemattomiltakin, mutta sitten ennen kaikkea sitten niin kuin niiltä ihanilta voimilta, jotka meitä tukee ja meidän perään katsoo, kun heistäkin, kun tulemme tietoiseksi ja niin kuin rupeamme heidän kanssa kulkemaan tässä, että on ne sitten mitä tahoja tahansa, mutta faktahan on se, että me nähdään alle prosenttiin pelkästään ihmisen tuntemasta valosta, niin se niin kuin kurkitaan semmoisesta pikkureijästä ja yli 99%, vaikka siis todellisuuden luku on huomattavasti isompi, niin mitä tässä ympärillä on, niin eihän meillä ole niin kuin pienettäkään hajua siitä, että sen takia juuri ne, niin kuin, ne kolmannet silmät ja intuitiot ja muut herkkyydet, millä me ruvetaan aistimaan enemmän sitten, mitä kaikkea tässä oikeasti on, mistä sitten suurin osa on täällä meitä tukemassa, että puhutaan sitten niinku enkeleistä tai henkioppaista tai kenestä tahansa, niin et muistettaisiin pyytää sitä apua ja tukea ja siunausta ja muuta, niin ne taajuudet oikeasti muuttuu. Se apu tulee. Silloin kun on vaikeaa, niin se, kun sä vilpittömästi pyydät, niin kyllä sä saat sen avun tavalla tai toisella se tulee. Vähintään se helpottaa oman tunnon tuskea, jos ei mitään muuta. Niin. Siitä sä tiedät nyt tuon viimeaikaisen jälkeen. Joo, siitä. Ja tässäkin on jälleen kerran, niin sit se yhdistävä on myös sit se, niin kuin se intentio. Eikö niin, että niin kuin selkeästi, että me koko ajan niin kuin ymmärrettäisiin se, että mitä me ollaan tekemässä, mihin me ollaan menossa, mitä me toivotaan, mitä me halutaan. Ja jälleen kerran siihen liitettynä just se auringossa, että ei sen vastustuksen kautta, vaan että me lähetettäisiin sitä informaatiota
pyrittäisiin aina lähettämään sinne siihen suuntaan, että mitä me toivotaan tämän tilalle nyt, vaikka mihin emme ole tyytyväisiä. Sen sijaan, että taas mulle kävi näin. Se on niin helppo uhriutua ja olla siinä. Tuntuu hyvin makosalla ja semmoisella ihan olla siinä. Toi on tosi tärkeää. Sitten takaa puolensa kiekkeä niitä kaikkia tapaturmia sun muita. No siis ja vain uhriksi pääsee vain uhriutumalla itse. Että sehän on, että ei, koska vapaa tahto, niin sä voit olla uhri vain silloin, jos sä päätät itse olla uhri. Mitä sulle toi niin kuin uhri ja marttyyri energia, niin kuin, miten se näyttäytyy Markuksen tämänpäiväisessä elämässä? Ja onko siihen ehkä tullut muutoksia, niin kun mennään joitain vuosia taaksepäin niin sun polulla? No joo, täytyy sanoa, että onhan parisuhdessa, jossa niin kuin kaikki peilaituu. Täytyy sanoa, että en mä tiedä, jos mä oon ihmisten kanssa tuolla, että miten mä siellä uhriudun, mutta parisuhteessa, niin kyllähän niitä hetkiä tulee, kun silleen, että okei, no tämä mitä mä nyt sanoin, ei ollut sitten, sitä ei noterattu, tai että koin jotain semmoista, mitä en halunnut kokea. Sisäinen lapsihan se siellä on, joka on joskus kokenut vastaavanlaisen tunteen, ja se sitten ikään kuin uhriutuu siihen, ja on sitten, että joo, tehdään vaikka näin, vaikka sitten haluaisi tehdäkään sitä näin, ja tämmöisiä juttuja, niin kyllä se niin kuin parisuhteessa aina tulee sitten näitä makosia hetkiä sitten katsoa ja tunnustella sitä, mutta tämmöisiä mä ainakin äkkiseltään tästä osaan sanoa, mitä Ootko sä miten niin kuin tietoinen siitä, ja onko sulla jotain niin kuin työkaluja ollut tai olemassa niin kuin siitä niin kuin pikkuhiljaa päästä sitten eteenpäin? Joo, ne siis tiedostaa ne tilanteet, kun tuntuu silleen, ja kumppanin kanssa totta kai tehdään sitä niin kuin molemmin puolin, että jos huomaa toisessa, niin sitä kerrotaan ja näin poispäin, niin sehän niin kuin helpottaa tosi paljon. Eikä se itse suurta ole tai semmoista, niin kuin, että niin kuin, että sitä kyllä ilmenee tietyissä hetkissä, mutta se ei tulla tietoiseksi siitä ja sitten se ikään kuin sille lapsiosalle sitten kertoa se, että kaikki on hyviä tässä ollaan ja että sen niin kuin sisäisen lapsen työskentelyn kauttahan se on sitten aikanaan sitten totta kai se on ollut enemmän sillä, mutta se sisäinen lapsi työskentely, niin se on totta kai auttanut siihen, että sitä uhriutumistakaan ei sitten ole enää niin paljon kuin sitten jotkut satunnaiset tilanteet, mitkä joskus sitten eteen tulee. Mulla itsellä on siis ollut aikoinaan ihan mä en sitten tietenkään tajunnutkaan sitä silloin, mutta niin kuitenkin tosi vahvaa sitä, ja ajattelen, että tässä on myös tämmöistä vanha sielukompleksia, että kun on aina kokenut olevansa erilainen tai silloin niin kuin edellisessä tai aiemmassa elämässä ja jotenkin minä vastaan koko maailmaa, niin sit siinä on niin kuin tosi helppo uhriutua, kun ei mua kukaan ymmärrä ja tiedätkö tätä näin. Ja sit mä, kun siitä pikkuhiljaa tulin tietoiseksi, niin huomasin kyllä, että miten nimenomaan siis, että minähän sen niin kuin kaiken paskan tilasin siinä sitä kautta itselleni ja sitä, että en tullut kuulluksi, enkä nähdyksi, enkä ymmärretyksi, en itselleni, enkä muillekaan. Mutta tosi mielellään kuulisin tuosta, kun sanoit, että olet työskennellyt pienen sisäisen lapsesi kanssa, niin haluaisitko siitä jakaa pari sanaa, että miten sä oot tullut hänestä tietoiseksi ja miten olet häntä oppinut rakastamaan ja lohduttamaan? Kyllä niitä on aika ihan niin kuin meditaatiohetkiä, missä on joku hetki, vaikka lapsena on kokenut jonkun ikävän kohtauksen, niin on hiljentynyt siinä ja meditoinut sitä hetkeä ja tullut valona siinä niin kuin kolmantena osapuolena siihen, ottanut vaikka lasta kädestä kiinni tai ottanut syliin tai sanonut jotain sille, mitä se lapsi ei ole osannut sanoa sille toiselle puolelle. Että se on ollut varmaan se isoin juttu, millä on omaa lasta työskennellyt. Totta kai, kun se on mennyt eteenpäin, niin sitä vaikka samanin rummun kanssa ihan niin kuin rummutteli ja sitten huomasi, että niin kuin meni sisäisen lapsen niin kuin hetkiin, missä on myös kokenut niin kuin epäoikeudenmukaisuutta. Ja sitten tietenkin parisuhde, ihmissuhde, niin sitten saattaa heilauttaa niitä jotain sisäisen lapsen kokemuksia, missä sitten tulee tietoiseksi. Mutta kun se suurin työ on ollut siinä, että on mennyt siihen hetkeen, että mitä minussa on tapahtunut silloin, tai että mitä on tapahtunut jossain hetkessä, ja sitten eheyttänyt sen sitten. Miten sä oot sinne päässyt? Koska nehän on niin kuin monet sillä, että ne on tapahtunut ekan 6 vuoden aikana, ja sitten usein ei ollut vielä niin traumaattisia, että ne on jotenkin piilottanut itseltänsä, mistä se just se niin kuin traumahaava syntyykin.
niin minkälaisia työkaluja sulla on ollut? Tai pääseekö se jotenkin niin kuin orgaanisesti vaan niin semmoiseen meditatiiviseen tilaan, että sun on helpompi matkustaa siihen syntymähetken niin kuin äärelle? Ne, mitkä on tapahtunut vaikka silleen koulussa, jos joku on kiusannut tai lapsena isä tehnyt jotain, mitä ei ole, tai ei ole saanut kokea tietyllä tapaa. Niihin on ollut sitten helppo päästä, mitkä on tälleen niin kuin tietoisen mielen muistissa. Mm. Mutta sitten semmoiset, niin kuin, täytyy sanoa, että en ole tietoisella mielellä mennyt vaikka johonkin syntymäkokemukseen siinä hetkellä, kun on putkahtanut tänne, ollut kätilöt siinä ympärillä, että mitä siinä on tapahtunut, niin tämmöisiä jo. Mutta kyllä sitten on tullut, kyllä on putkahdellut sitten ajan saatossa aina, kun on tullut joku tämmöinen käsiteltävä kohde, eikä se välttämättä kertalaakista on aina mennyt, että se on ehdettänyt sen, mutta sitten on huomannut, että joskus palautuu uudestaan siihen ja sitten taas niin kuin uudestaan ehdyttämään sitä hetkeä. Ja varmasti niin kuin kaikki muukin, mikä tekee, niin ehdyttää sitten varmasti semmoisia asioita, mistä ei ole sitten tietoisella mielellä tiennyt esimerkiksi vaikka tämmöinen kuin syntymähetki, että onko se aiheuttanut minussa jotain. Voi olla, että on tai voi olla, että ei ole. Että voi olla, että tämmöisessä kohtaa, niin täytyy sanoa, että en osaa sanoa tarkempaa. Että ne, mitä on ollut, niin ne on ollut tiedossa tai sitten se on noussut meditaation aikana esille. Sanotaan näin vaikka. Nouseeko sinulle vielä jotain isompia aiheita tai kysymyksiä tai jakamisia tässä kohtaa eloon, Markus? No, ehkä mä sanoisin sen anteeksi annon. Olen siitä varmaan joskus maininnut, mutta just se että silloin kun tuli nämä koronahommelit, niin alkoi sitten, no sitten tuli tietoa näitä kaikkea, vaikka Suomenkin historiasta ja mitä kaikkea tämä on ollut ja mitä kaikkea meille ei kerrota ja näin poispäin. Ja kyllähän se niin kuin suuri viha sitä ruotsalaisuutta kohtaan ja Ruotsia kohtaan ja kristinuskoa kohtaan ja kirkkoa kohtaan on ollut niin kuin valtavaa. Et vasta sitten tuossa, niin 1,5 vuotta sitten keväällä tuli käytyä pääsiäiskirkossa, mikä oli harvinaista, että tuli kirkossa edes käytyä. Niin siellä pappi sanoi, että anteeksi antakaa heille, jotka ovat teitä vastaan rikkoneet. Ja se niin kuin sytytti lampun, että ahaa, että okei, että te, jotka tässä niin kuin puhutte näin, tässä kirkossa olette ja edustatte tätä kirkkoa, niin te sanotte näin, niin se, niin kuin, se avasi jotain. Ja sitten mentiin Ahvenanmaalle siinä samana kesänä 1,5 vuotta sitten. Ja se oli semmoinen, mä en muista mikä saariston osa se oli, mutta siellä oli kirkko ja sitten tämmöinen rauniotemppeli, missä oli kirkon muotoiset, niin kuin kirkko vieressä ja sitten samanmuotoinen pienempi rakennus tehty siihen päälle. Ja siellä osattiin sanatarkkaan, se oli ohjeita tai näitä historiaa siitä palapalalta kerrottu sillä seinillä. Ja tosi tarkkaan osattiin kertoa päivämääriä, vuosia ja päivämääriä, että milloin joku lähtenyt uskonpuhdistusta tekemään ja näin poispäin. Mutta sitten kun tultiin sen kivetykselle, missä oli niin kuin, siis linnakasa, kiviä, missä oli vanha linna, kivikasa enimmäkseen. Ja siihen oli tehty sitten tämmöinen kristiuskon temppeli. Se oli oikein niin kuin semmoinen märkä rättipäin naamaa. Olin yksin siinä, niin mä muistan, kun mä, niin kuin se voima ja viha, joka tuli sieltä, oikein niin kuin, siis se tuli niin kuin valtava semmoinen raivo ja viha, ja olin silleen, että, niin kuin, että haistakaa hitto kaikki hommat, ja niin kuin raivosi oikein siinä se esille. Ja sitten ei menekään kauaa, tai menee syksyyn, niin miten sitä nyt voisi lyhyesti kertoa. No, anyways, tuli syksy ja mentiin sitten tuonne, mikäs tämä on tämä kirkkomuoto, tämä Venäjän ortodoksi kirkkoon. Ja siellä sitten huomasin, että se oli enemmän semmoista rituaaliomaista se meininki. Se oli vähän semmoista, että se antoi energeettisesti jotain lisää. Mutta sitten huomasi, että, no tämä vähän poukkoilee, mutta sanotaan, että Raamatusta Mooses oli se, joka niin kuin, se mikä niin kuin tosi syvästi resonoi ja niin kuin meditaatiossa sitten niin kuin katsoin elämää Mooseksen silmin, niin Mooses on ollut se semmoinen
kaikki mitä Raamatussa kerrotaan, kaikki en mä sitä Raamattua lukenutkaan, mutta se, että kuulostaa tosi ankaralta se Mooseksen lait ja kaikki rankaisuhommat, mitä se on tehnyt, niin jotenkin tuntuu, että sekään ei ole ihan ollut sitä alkuperäistä puhdasta Moosesta, joka taas tarinan mukaan vapautti Israelin kansan. Ja se on ollut jotenkin semmoinen itselle sydäntä lähellä oleva asia, että tämmöinen valaistunut ihminen on joskus ollut maailmassa, joka on kansan, joka on alistettu, niin vapauttanut. Se niin kuin inspiroi ja se niin kuin on tuonut semmoisen sen pyhän hengen näkemyksen sille kirkolle ja sitten myös ne ruotsalaiset, kun me oltiin siellä Ahvenanmaalla, niin koin ne ruotsalaiset niin kuin veljinä, en vihollisina enkä niin kuin tuhoina, vaan niin kuin veljinä. Niin tämmöinen anteeksianto, tämä vähän poukkuili tämä tarina, mutta tämmöinen niin kuin anteeksiannon tarina kirkolle ja ruotsalaisuudelle on niin kuin vapauttanut, on niin kuin hirmu paljon lisää sitä niin kuin olemista tähän niin kuin omaan elämään. Huikeeta ja hauskaa katsoa täältä, kun sinulla välillä tuossa sun näytössä niin vähän surffaa nuo värit. Et siinä on välillä semmoista lämpimämpää ja välillä kylmempää, niin tuossa äsken justi aina kun sä sanoit anteeksi anto, niin toi kuva muuttui semmoiseksi todella lämpöiseksi ja sitten taas niin kuin muina hetkinä se välillä kävi semmoisessa vähän viileämmässä. Niin oli hauska seurata täältä ilotulitusta siellä, joka se vaikuttaa. Joo. Kiitos kun jaoit, ja toi on kyllä siis anteeksi antaminen, niin sehän on niin kuin väkevimpiä työkaluja. Ja itse ehkä haluaisin muistuttaa siitä, että kun on siitä paljon jutellut ihmisten kanssa ja sitten kun monilla meistä on tietenkin, että ollaan koettu vääryyttä ja joku henkilö on toiminut todella ei niin kuin lempeimmällä tavalla meitä kohtaan, niin sitten monilla on ollut se, että miksi mä niin kuin, että ikinä antaisin hänelle anteeksi, kun hän on ollut niin hirveä tai niin keijo, että hän ei tavallaan ansaitse sitä anteeksi antoa. Niin se voi ollakin niin, että hän ei ansaitsekaan, mutta sinä itse ansaitset sen. Ja se on tosi tärkeää, että se anteeksi anto tapahtuu, koska silloin me niin kuin uhriudutaan, kun me kannetaan sitä toisen ihmisen tekemää pahaa ja vihaa itsessämme. Niin siinä ei ole mitään järkeä. Siis se oli oivaltava sanonta, joskus olen varmasti sanonut tämän useasti ennenkin, mutta että se, että viha on palkinto, jonka annamme itsellemme siitä, kun joku toinen kohtelee meitä väärin. Niin. Sehän ei ole kauhean loogista plus järkevää. Et se, että jos joku toinen käyttäytyy huonosti, niin me ruvetaan itseämme siitä rankaisemaan. Niin, et sen sijaan, että me todella möksähetään siitä ja ei vaihdetakaan kuivia alle, vaan vedetäänkin siis parhaimmillaan kymmeniä vuosia semmoinen tatti otassa, että kyllä se Markus oli kyllä niin kauhea tyyppi, kun se sanoi mulle tällä lailla. Ja sitten mä vedän tuolla energialla. Niin ei paras tapa mun kokemuksen mukaan, että vaikka Markus ei sitä ansaitsiskaan, niin sä itse ansaitset sen anteeksi annon, jotta sä voit päästää irti siitä energiasta ja taas nousta sinne niin paljon parempiin fiiliksiin, niin se on tärkeää. Ja vielä tärkeämpää niin on antaa anteeksi sulle itsellesi, koska sä oot aina tehnyt parhaasi. On mitä tahansa tapahtunut, niin sä oot aina tehnyt parhaasi joka tapauksessa. Niin sitä armoa ja anteeksi antoa itseänsä kohtaan ja sitä kautta sitä itsensä rakastamista, se tulee muuttamaan siis kaiken, kun me opitaan rakastamaan itseämme ja olemaan armollisia itsellemme. Vasta sitten muut ihmiset ja tämä universumi kykenee sua rakastamaan ja näyttämään sen, kun me itse lähetetään se energia. What you put out is what you get back, niin kuin huikea Bashar meille kertoo. Niin, rakkautta ja anteeksi antoa. Ensiksi itselle, laita happinaamari ensiksi itselle ja sitten vasta lapselle. Ja sitä kautta sitten loppumaailmalle, niin ai, kyllä alkaa lyyti kirjoittaa ihan eri lailla. Ihana, kun otit Markuston puheeksi, koska todella
todella tärkeä aihe. On kyllä, ne on vähän niin kuin ankkureita, joita niin kuin vapauttaa, että turha niitä on vetää perässäänkään. Niinpä. Hyvä mieli. Haluatko katsoa, onko siellä tullut jotain kommentointia tai kysymyksiä meille? Kyllä täällä kyssäreitä ainakin löytyy, että Laura laittaa, että millaisia konkreettisia juttuja teet tai annat muille vinkiksi tässä muutosvaiheessa tai hyvän värähtelyssä pysymisessä? Ihana kysymys, Laura, ja moikka, terkkuja sinne, missä oletkin. No niitä varmaan on tässä jo käyty lävitsekin Markuksen kanssa aika paljon, mutta ehkä vielä tämmöinen summa summarum, niin sitä armoa, anteeksi antoa, rakkautta itseänsä kohtaan vaan mahdollisimman paljon. Enemmän siellä auringossa kuin pilvessä pysymistä. Hyvä esimerkki, käytän tämmöistä, että vaikka niin kuin lapsen kasvatuksessa, että kun lapsi tekee jotain väärin, niin me sanotaan sille, että älä tee noin. Niin se on just sitä pilvessä meininkiä. Eli sä vahvistat sitä, että hän varmasti tekee noin enemmänkin jatkossa ja laitat huomioita siihen, mutta et ennen kaikkea, että lapsihan ei saa, lapsi nyt on tässä esimerkiksi niin, vähän niin kuin universumi, niin lapsi ei saa informaatiota siitä, että mitä sä toivoisit sen sijaan, että hän tekisi, kun hän saa vaan sitä, että mitä älä tee. Eli siis niin kuin nollan siitä niin kuin ihanasta miljardeista ihanista jutuista, mitä hän voisi tehdä. Niin siksi just, että se on niin tärkeää, että me keskityttäisiin siihen, lähetettäisiin universumille sitä viestiä, että mitä me nimenomaan toivotaan. Erilaiset tekniikat, valitse omasi, ulkona kävely, hengitysharjoitukset, kehon liikuttaminen, venyttely, jooga, tanssi. Aivan ihanaa superterapeuttista. Ja itsellä on ainakin ollut juuri tuo niin kuin luonnossa liikkuminen ja veden ja tulen äärellä, elementtien äärellä, puiden halailu ja nuotiolla istuminen varmuudeksi vielä toisen kerran ja saunominen, niin kyllä varmasti puhdistaa niitä vanhoja taajuuksia. Suojien tekemiset, pyhän henkeen liittyminen ja kiitollisuus. Kiitollisuuspäiväkirjaa kannattaa ruveta kirjoittelemaan, jos ei sitä tee, koska siihen me löydetään joka päivästä, niin mitä enemmän me keskitytään siihen kiitollisuuteen, sen enemmän me löydetään niitä ihania aiheita olla kiitollisia ja sen enemmän me myös tilataan niitä uusia kiitollisuuden aiheita meidän elämäämme. Ja meditaatio varmasti, meditaation muotojakin on useita on. Se voi olla se käveleminen tai tanssiminen tai kutominen tai nuotioon kynttilän liekkiin tuijotteleminen tai sitten erilaiset affirmaatiot, EFT, TRE. Mitäs Markus haluaisi tuohon lisätä listaan? Mulla ei tule oikein muuta mieleen, mutta kiitollisuus on tosi, tosi hyvä ja tosi tärkeä, että mä teen aina aamuisin kiitollisuuden siitä, mitä mulla on ja illalla sitten siitä, mitä päivässä oli. Se on niin kuin tosi tärkeä juttu itsellekin. Oh, ihanaa. Ja sitten jotenkin siis näiden kaikkien harjoitteiden kautta niin muistaminen siitä, että miten ihania me oikeasti ollaan, miten ainutlaatuisia meillä jokaisella on mitä ihmeellisimpiä lahjoja, kun me ne muistetaan ja valjastetaan käyttöön ja saadaan sitä niin kuin merkityksellisyyttä meidän elämään ja sitä oman niin kuin tehtävän pikkuhiljaa avautumista ja meillä tosiaan jokaisella on vähintään yksi lahja, missä me ollaan niin sanottuja Nobel-voittajia ja mitä varten me ollaan tänne tultu. Niin intentiota siihenkin, että me löydettäisiin se meidän oma polku ja missio ja tehtävä täällä, jotta me voidaan itse sitä kautta vielä paremmin. Ja mitä paremmin me tosiaan itse voidaan, niin sen paremmin me voidaan auttaa läheisiämme ja muita ihmisiä ja tätä maailmaa ja koko fucking universe sitä kautta. Niin. Rakkautta vaan peliin. Boom! Ehdottomasti. Laura jatkaa, että mistä noita hammaskoruja voi tilata? Niitä voi tilata Shaman uudesta ystäväni yrityksestä. Voidaan vaikka siitä laittaa niin tuolla Valomediassa. Sitten Laura, mä voin laittaa vaikka sinne, niin
linkki. Ja muistutus tässä hetkessä, niin te rakkaat Telegramin käyttäjät, kenelle tämän kaltaiset aiheet, mitä ollaan tässä Markuksen kanssa sivuttu tässä lähetyksessä, niin tulkaa ihmeessä Telegramin valomelijaryhmään, siellä lähes päivittäin valtavasti inspiroivaa ja rakkaudellista ja aurinkoon keskittyvää informaatiota ja meemiä ja tukea ja tsemppiä ja rakkautta. Sekä myös vähän myönteisiä juoruja maailmalta. Tervetuloa sinne. Sanoo Laura. Mitäs muuta löytyy? Joo, me saatellaan hirveästi keskustelua ja Sensitive laittaa, että Tuomas on kunnon bossi. Ihanaa. Kiitos, Sensitive. Tiedätkö, nykyään mä uskallan sanoa, että niin mä ajattelen kyllä vähän itsekin. Ja se on ihanaa. En vielä monta vuotta sitten olisi noin sanonut, mutta merkitsee paljon Sensitive sun sanat. Ja Sensitive, kun on itsekin, niin on, tuntuu hyvältä, kun kuulen noin. Ja olen vähän kyllä samaa mieltä. Esa-poika laittaa, että nyt on selkeästi huomannut, että on ihmisryhmä, jotka haluavat selkeästi ihmisten ahdistuksesta hyötyä. Nämä uskonnolliset ryhmät, jotka saarnaavat parannusta. Pitäisikö nämä ryhmät bannata? Viitataanko tässä meihin nyt? Ei tuskin. Miten sä koet tämän? Mä en ehkä ihan Mä veikkaan, että tai musta tuntuu, että olisiko tuossa niin kuin näitä jotain uskonnollisia, mitkä niin kuin saarnaa Raamatulla päähän tyyppisiä ryhmiä. Mitä nyt on aika havainnutkin sellaisia, että tämmöiset niin kuin New Ageit, tämmöiset on pahasta. New Ageista en tiedä, mutta siis tämmöiset henkiset asiat on pahasta. Ja sitten kristina. Looga ja hengitysharjoitukset ja muut on saatanasta tyyppistä. Tähän olen itsekin törmännyt. Joo. Mutta mä ajattelen, että ihmisryhmä, joka selkeästi eniten ihmisen ahdistuksesta hyötyä, niin on nimenomaan tämä sama ryhmä. En kyllä tosi tiedä, että onko siellä taustalla edes ihmisiä, mutta jotka tätä niin kuin hallitsevaa 3D-pelkostruktuuria täällä koittaa tukea. Mä en tiedä, mä itse asiassa tänään törmäsin semmoiseen meemiin, tuli tuosta mieleen, että joku, siinä oli 4 kuvaa, niin tämmöinen tyyppi kiipeä jonnekin vuorelle, missä on joku pyhä viisas mies, ja sitten se kysyy siltä, että kerro mulle joku viisaus tai muuta, ja sitten se sanoo, että vihapuhe kuuluu niin kuin vapaaseen puheeseen tai free speechiin tyyppisesti. Eli mä en tiedä sitten kuinka paljon tuolla bännäyksellä niin välttämättä niin kuin edesauttaa asioita, että se on ehkä just sitä niin kuin vastustusenergiaa. Et mä ajattelen, että parhaiten niin valon asiaa tukee sillä, että antaa nolla, siis fucking nolla huomiota niin negatiivisille tahoille tai jotka haluavat hyötyä ihmisten ahdistuksesta. Niin ainahan niin kuin osastoa on löytynyt täältä niin kauan kuin sille antaa huomioon, mutta todella niin siis itse en kauheasti ennen jaksoa siis räyhätä ja olla vihaneen ja olla menossa hapettaa kaikkia ja muuta, mutta mä huomasin, että mä tein itselleni sille vaan niin kuin lisää pahaa olta ja vahvistin polariteetti niin kuin matriksin olemassaoloa, että itse koen, että rakkautta peliin tossakin vaan ja aika vähemmälle, mitä vähemmälle reagoinnille kykenee, niin että enemmän niin kuin tarkkailijan roolissa ja hyväksyy kaiken olevaisen tapahtuvan juuri korkeaksi parhaaksi, niin ehkä sillä kärjellä enemmän. Mitäs mieltä sä oot, Markus? Joo, just se, että miltä se itsestä tuntuu, tuntuuko se hyvältä, että onko siellä jotain, mitä sieltä saa. Että kyllä mäkin käyn vaikka, nyt on keskiviikkossa ollut tämmöinen seurakunnan tapahtuma, missä puhutaan pyhästä hengestä ja Jeesuksesta ja Jumalasta ja Raamatusta, eikä ne kaikki asiat niin kuin itteensä, niin kuin, tai mulle ole semmoisia, että mä Raamatusta nyt haluaisin mennä puhumaan, tai sillä lailla koet tärkeäksi puhua, mutta sitten heittäytyä siihen mukaan, että
että tämmöisiä juttuja on, ja sitten niin kuin puhua kuitenkin siitä omasta sydämestä käsin niitä juttuja. Että se semmoinen, niin kuin, just vähän niin kuin tunnustella sitä, että mitä se oma sydän sanoo, että mitä kannattaa tehdä minkin asian suhteen. Niin. No sitten meillä on aina, tolleen sanoen, vähintään ne kolme vaihtoehtoa, kun joku tilanne ei maistu, niin meillä on A, hyväksyä se, mikä on usein saattaa olla vähän haastavaa, mutta kuitenkin sitä kohti, mitä kannattaa kyllä suunnata, että niin kuin hyväksyttäisiin kaikki, mitä me koetaan varsinkin. Ja sitten on toi B, on poistua tilanteesta, ja oma lemppari C, niin muuttaa tilanne. Eli että vähintään noin kolme on kyllä tarjolla. Mulle tuli hei tuosta mieleen nyt omista jutuistani inspiroituneena, niin vielä semmoinen teema, mikä mulla on ollut tosi elossa nyt tässä viimeisen kvartaalin. Tämä niin johdatus ja luottamus siihen, että elämä kantaa aina. Ja se on ollut mulla oikeasti siis, vaikka olen ajatellut, että monissa asioissa on ollut jotenkin edistyksellinen, niin toi on ollut joku semmoinen, että missä mulla on ollut valtava klikki. Että vaikka siis elämä on aina kantanut ja jotenkin aina ollut siinä johdatuksessa, varsinkin kun on antanut sille luvan, mutta sitä on hirmu paljon jotenkin epäillyt. Varsinkin jotenkin niin kuin työasioissa, jos niissä jotenkin raha liikkuu ja muuta, niin jotenkin ihan kauheat stressiä ja tiedätkö, hikoilua ja tiedätkö, tällä lailla. Ja nyt mä oon sen kanssa tehnyt valtavasti töitä ja sitten kun mä niin kuin mielen tasolla jo oon ymmärtänyt sen, kauan sitten, että kaikki tapahtuu korkeaksi parhaaksi ja varsinkin kun annetaan lupa olla siinä johdatuksessa ja sille, että elämä kyllä kantaa ja on tähänkin mennessä aina kantanut, niin kaikki menee niin kauniisti ja tapahtuu siis ihmeitä. Tapahtuu ihmeitä, kun me päästetään se energia virtaamaan, mutta sitten kuitenkin, että kun se on ollut joku uskomus, joka on ollut tiedostamaton, niin että vaikka se niinku paperilla on ymmärtänyt, niin sitten kuitenkin on usein vetänyt tuommoisissa tilanteissa jotenkin ihan jökissä, eikä ole päästänyt sitä energiaa kulkemaan kunnolla. Mutta nyt pikkuhiljaa, kun mä oon siihen jotenkin enemmän, ja myös kun on tullut jotain pelkoja tai huolia tai jostain taloudesta tai mistä ikinä, niin on saattanut mennä ihan semmoisiin niin kuin todella, tiedätkö, semmoista kylmää lyijyä valinnut tuolla hartioissa ja tuntunut silleen todella väkinäiseltä ja niin kuin hyvinkin pitkään, niin nyt tosi usein on saanut niin kuin heti siinä kynnyksellä, tiedätkö, kiinni. Silleen, että ai niin, että anna vaan, että luota, että kaikki järjestyy ja elämä kantaa. Niin vitsi, miten nopeasti se olo on kohentunut, että miten niin kuin paljon ihanasti se helpottaa omaa fiilistä. Mutta sitten myös ennen kaikkea, että me annetaan niin vapaasti sen energian virrata, milloin elämä pääsee kantamaan ja se johdatus tukemaan, niin ihan eri lailla kuin me sitä vastustetaan. Niin ton halusin jakaa, koska se on ollut tosi elossa tässä nytten syksyllä ja olen saanut siitä aivan ihmeellisiä todisteita ja ihmeitä elämääni. Niin siinä kanssa vaikka siihen Lauralle vielä tämmöinen PS-tyyppinen lisäys. Joo, ihan mahtavaa. Ja se, miten se raha voikaan olla se. No Samuli Perälähän puhui hyvin jossain videolla, että raha niin kuin sisältää, tai että raha sisältää sen niin kuin magian. Niin kyllä se niin kuin on, kun on X summa rahaa ja sitten kun huomaa, että ei olekaan maksanut laskut ja sun muut hommat, eikä välttämättä aina laskujakaan saanut maksettua, niin aina tulee se, että aina kun se raha loppuu tai kyse rahasta, niin tulee se, niin kuin se jännite ja se, että mites nyt näin. Kyllä se nopeasti osaa niin kuin päästää irti, nimenomaan luottaa siihen elämään, että asiat järjestyy ja ei tarvinnut päivääkään nälkää nähdä tai muuta kokea, vaikka se mieli koittaa luoda siihen, että nyt rahaa mennyt vaikka X määrä viikossa ja nyt ei olekaan käyttää sitä summaa ja näin poispäin, niin kyllä. Se niin kuin luottaa siihen elämään, että ruokaa tulee, kaikkea tulee yltäkylläisesti, että ei tarvitse niin kuin nähdä sitä hätää ja tuskaa, mikä sitten helposti tulee, että nyt pitää sitten näännyttää tai olla tekemättä jotain muita asioita sen takia, että ei ole rahaa tai muuta. Niinpä. Katto on pään päällä ja lämmintäkin on riittänyt ja ei ole kauheasti tarvinnut nähdä nälkää, että kyllä sitten kuitenkin niin aika hienosti on pärjätty. Ja ihana, kun sanoin, että Samulista, mä pienen mainoksen sanon tähän väliin, niin nyt nimenomaan sitä heimoontumista kuulutan tässä, että ruvetaan rakentaa sitä uutta
uutta Suomea ja uutta maailmaa, niin mikäli resonoi, niin ottakaa ihmeessä haltuun se kotiin paluu heimo ja liittykää siihen, koska siellä konkreettisesti rupeaa tapahtumaan asioita ja ruvetaan luomaan niin kuin uutta Suomea, uusia ihania hoitokeskuksia ja yhteisöjä ja tapahtumia ja mediasisältöä ja siis kaikkea huikeeta. Niin nyt nimenomaan, että yhdistetään voimat ja lähdetään yhdessä vielä kollektiivi energialla ja ihanalla inspiraatiolla luomaan sitä uutta Suomea. Niin mikäli kuulet kutsun ja resonoi, niin ehdottomasti kannattaa liittyä joukkoon. Joo, ihan mahtavaa. Ja kyllä se on niin kuin hyvä tasapaino tuolle kaikille muulle hympälle, mitä täällä maailmassa tapahtuu. Bono heittää, että kysyy, tässä ajassa ei sisäisen työn merkitystä voi ylikorostaa. Miten te Tuomas ja Markus olette sitä käytännön tasolla työstäneet? No aika paljonhan tuosta me ollaan jo sun kanssa juteltukin. Ja mä oon aika monessa lähetyksessä tuosta aiheesta puhunut, että niitä on kyllä, siis työkaluja on kyllä tosi paljon. Että mikä se, onko sulla Markus jotain ihan lempparia tai mikä nyt tässä olisi jotenkin tässä hetkessä niin eniten elossa? No, kyllä se, että käy luonnossa ulkona luonnon kanssa, se on rauhoittaa, se on, saa sitä yhteyttä. No mulla on itse asiassa, kyllä mä oon tossa, mä en nimiä koskaan muista, mutta siis on mulla tämmöinen vuosiverkkokurssi, missä sitten tulee ohjattuja meditaatioita eri aiheista, niin se on ollut mulle semmoinen tosi niin kuin myöskin avaava tai tämmöinen, että voisi sanoa, niin kuin yksäyttää entisestään avaava tai syventävä. Haluatko jakaa kurssin nimen? Se on yksäyden vuosikurssi, se on, Samuli on mukana siinä, mutta kukas tätä nyt pitää? Mulla... Onpa hauskaa, koska se tulee nyt mulle vastaan. Siis tää on nyt, sä oot varmaan neljäs ihminen, joka tässä kuukauden sisään ton sanoo, niin saattaa olla, että joudun nyt ottamaan itsekin sitten koppia tuosta, koska se tulee kyllä nyt ovista ja ikkunoista. Joo, tämä on, siis mä oon tykännyt nämä meditaatiot on, no ei tässä nyt nimiäkään tietenkään. Jaakko, Muhosen Jaakko. Muhosen Jaakko. Joo. Anteeksi. Ei mitään. Pauli siellä soittelee, terveisiä vaan. No niin. Joo. Niin siis no ja mitä? Niin, niin. Joo, sano, vaikka niinku aiheet ei ole sillä tapaa ollut niin kuin välttämättä uusia tai kotiinpaluu tai ykseys ei ollut uusi juttu, kun lähti sille kurssille. Se oli vähän mikä tutkaili siinä. Mutta sitten niin kuin siinä videossa sanotaan, että energia kutsuu kyllä paikalle ja että jos sinne kuuluu mennä, niin kyllä mä sanon, että se on, ne meditaatiot on ollut, siis mä oon siis alussa varsinkin silloin helmikuussa, kun alkoi, niin mitä mä olin huhtikuuta, niin kun tekin sen meditaation, saattaa tehdä 50 meditaatiota, puolen tunnin meditaatioita, ohjattua meditaatioita päivässä, mutta tekin sen yhdenkin. Ja mä muistan, kun mä rukoilin Jumalaa, että tuntui ihan samalla lailla kuin olisi ollut jossain seremoniassa, missä olisi tietysti yötä myöten vedetty tai oltu jossain stimulantin avustuksella, niin se energia tuntui niin kuin samalla. Oli silleen, niin kuin, että näinkö helppoa tämä voi olla, että niin kuin saa niin kuin näin voimakkaita kokemuksia. Että niin kuin siitä niin kuin oikein kiitti siitä niin kuin energiasta. Että silleen mä oon kokenut, että ne meditaatiot on ollut tosi semmoisia syväluotaavia itselle. Ja se on ollut semmoinen niin kuin tässä tämän vuoden tämmöinen teema. Että mikäli Bonoa tunnen, niin tuossa saattaa olla, että hän kanssa jollain tavalla kenties, niin en tiedä, geeneihin viittasi kysymyksellään, minkä säkin hauskasti otit tuossa sitten, että samankaltaisia kokemuksia niin syvä meditaatiolla pääsee. Että, mutta työkaluja on kyllä väkevät määrät. Että, on ehdottomasti. Niin, voin siitä sanoa, että viime vuonna sitten olin taas tämmöisen, se oli Unkarista, Romaniasta, tämmöinen seremonia shamaani, että meillä oli kerran viikkoa sunnuntaisin Zoom-tapahtuma, missä meillä oli ryhmä, jaettiin viikon tapahtumat, ja sitten meillä oli aina uuden kuun ja täyden kuun aikaa, oli seremoniat, että no se saa tyylivapaatte, miten sen tekee, mutta ekat 9 kuukautta mä pelkästään kaakaolla tein ne seremoniat, ja sitten lisäsin sitten nämä suomalaiset voimakasvit sitten siihen
kylkeen ihan pienillä annoksilla. Mistä sä puhut? Niin, se oli taas semmoinen, niin kuin, yksi semmoinen vuosikurssi, missä oli ja missä sitten sai niin kuin edistettyä sitten niitä omia juttuja, mutta niitä tosiaan löytyy, monenlaisia näitä. Kyllä, ja niistä kyllä saa sitten lisää infoa ja minäkin rakastan ja tosiaan kun olen sanonut, niin paljon puhunut, niin saa ottaa yhteyttä vaikka 1+1 muodossa, niin rakastan puhua kyllä. Ja toki niin kuin nämä psykoaktiiviset niin on myöskin niiden omalla polulla ollut aikoinaan niin todella suuressa roolissa, että niiden kautta on kyllä päässyt sitten noiden varjojen äärelle ja tosiaan saanut ensi kokemuksia siitä, että miten paljon enemmän täällä on kaikkea ihmeellistä, kun meidän päivätietoisuus välttämättä aina sitten paljastaakaan. Joo, ehdottomasti. Vieläkö tulee muutama kysymys sieltä vai ruvetaanko kohta panemaan niin säppiin? Täällä on muutamia kysymyksiä. Otetaan täältä Jaane kysyy, että miten Tuomas opit salkkarikokemuksesta? Aika monet sitä yhä sokeina seurannevat. Hauska kysymys. Kiitos kun kysyt. Opin tosi paljon. Tosi paljon kyllä sieltä. Ehkä myös tämmöisestä niin kuin ihmispsykologiasta aika paljon pääsin sitä maistelemaan sitä kautta, koska siihen aikaan, kun silloin ihan alussa kyseisessä, siinä on muuten 25-vuotisjuhlat taitaa tulla nyt ensi tammikuussa, että on kyllä hämmentävää kuinka pitkään, niin kyseinen show ja spektaakkeli on siellä porskuttanut, mutta et tosiaan 25 vuotta sitten mä oon reilu siellä aloittanut, niin oltaisiin vettä virrannut. Vettä on virrannut sillan alta niin sanotusti, mutta mä olin aika naivi silloin ja mulla oli semmoinen luottamus että, tai ajatus, että jotenkin kaikki suomalaiset on ihan super tietysti, poimivia ja kartalla ja ymmärtää asioista ja sitten tämän julkisuuden kautta niin nopeasti jouduin huomaamaan, että oho, että tosiaan, että tulee jossain kahvilla jonotuksessa joku tulee koskee sormella ja huutaa kavereille, että on se oikee. Tai lukuisat kysymykset siitä, että mitä te teette mainoskatkoaikana. Tai se, että mä ostan kaljaa kaupasta ja myyjä ottaa mua ranteesta kiinni ja sanoo, että älä Aleksi, hyvä mies, nyt sä oot päässyt niin pitkälle, että älä aloita uudestaan. Niin, kyllä ne herätti sitten hämmennystä pienessä Tuomaassa silloin, mutta että samaan aikaan myös niin sitten paljon oivalluksia luonnollisestikin ja niin kuin vähän tämmöisiä psykologian alkeita, kun nykyään koulutan muun muassa rakasta NVC:tä, niin ehkä vähän niin kuin siitä tämmöisiä alkuharjoitteita, että niin kuin miten ihmisluonto toimii ja miten pystyy tavallaan niin kuin itseensä vaikuttamaan sillä lailla, että jää hyvä fiilis ja että toiselle ihmiselle, joka niin kuin nopeasti ajateltuna voisi esimerkiksi ärsyttää ja häiritä minun vapauttani, niin että miten mä käännänkin sen myönteiseksi sen tapahtuman ja pystyn häntä sitten niin kuin tukemaan, mutta sillä lailla, että pääsemme siitä tilanteesta mahdollisimman nopeasti irti. Mutta tietenkin myös erilaisia niin kuin työteknisiä asioita ja rakastan tietysti esiintymistä ja näyttelemistä yli kaiken, niin olihan se siis niin kuin todella, todella mukavaa työtä. Et sitä me monen kanssa siellä naureskeltiin kollegan kanssa usein, että olisi ihan täydellinen työ, jos ei tämä tulisi koskaan telkkarista ulos. Niin, siellä viihdyttiin ja valtavasti oli mukavia tyyppejä silloin ainakin töissä, kun siellä oli. Mutta paljon, paljon erilaisia oppeja kyllä siellä. Ja myöskin ajattelen, että täällä omalla polulla se, että vieläkin vaikka siitä kauan on mennyt ja kaveri näyttääkin kenties niin hieman erilaiselta, niin on myös semmoista niin kuin tuttuusenergiaa minussa, että kun puhun välillä asioista, jotka saattaa olla tuossa niin kuin syvien rivien kontekstissa, niin hieman erilaisia, niin kuin useat on minulle sanonut, että sulle tulee Tuomas kyllä niin eri lehdet kotiin kuin meille, niin se, että on semmoinen vähän niin kuin tavallaan entuudestaan jo tuttu tyyppi, niin on ehkä helpottaa vähän tätä sanoman jakamista, minkä itse koen sydämessäni tärkeäksi. Mutta olen tosi kiitollinen siitä ajasta, että se oli kyllä hienoja oppeja paljon. Kiitos Jaana. Joo.
puhuit menneestä elämistä, että on Lapissa, mutta missä nykyisen tai tämän hetken, tämän elämän Tuomaksen juuret ovat? No, Plejadeilla ne vissiin jo, ei vaiskaan, mutta tällä hetkellä, no Lapista siis, siellä on mun henkinen koti kyllä, mutta tällä hetkellä niin Porvoossa 8 vuotta asustelen ja tässä saattaa olla ilmassa, että voi olla vähän lokaation vaihtoa jossain vaiheessa, mutta siitä tarina ei vielä kerro enempää. Mutta siis ehdottomasti niin luonnossa, että luonnon keskellä, että tässäkin ei on 0 wifiä meikäläisen kentässä, paitsi tämä oma, mitä käytän silloin vain, kun sitä käytän. Ja tosiaan hirvet ja ketut pyörii pihassa ja kotkat ja haikarat liihottelee yläpuolella ja ihanaa kalliomäntömetsää ympärillä, että se kyllä koti on kyllä on niin kuin luonnossa ja juuret mahdollisimman syvällä siellä. Että siellä kyllä Tuomas viihtyy, että en mä pystyisi kuvittelemaankaan esimerkiksi, että ikinä muuttaisin mihinkään kaupunkiin tai kerrostaloon, niin ei kyllä kykene. Ja olisihan se ihanaa joku tämmöinen ihana hippi, uuden ajan rakkauskylä, missä heimo sitten voisi asua sillä lailla niin kuin yhdessä, mutta erikseen, että mä huomaan, että mä kyllä kuitenkin, vaikka sosiaalisuutta ja yhteisöllisyyttä, niin rakastankin ja kaipaankin, niin myös sitten kaipaan kyllä ajoittain myös vahvasti sitä omaa aikaa ja omaa tilaa, koska ajattelen, että varsinkin mitä sä ajattelet, Markus, tästä, että meillä äijillä, niin se, että me saadaan olla itseksemme, niin on kyllä semmoista niin kuin tosi pyhää maskuliini-imitaatioaikaa. On kyllä ehdottomasti. Ja se, niin kuin, kyllä se huomaa sitten, jos sitä ei ole tullut tarpeeksi, sitten kun siihen pääsee kiinni, niin tulee se oma aika ja pääsee kiinni, niin kyllä se niin kuin tietyllä tapaa se on tietyllä tapaa parasta, mitä on. Totta kai se kumppanin kanssa oleminen on myös eri tapaa. Se on eri energia, eri tapaa ihanaa. Mutta se yksin oleminen, niin kyllä siinäkin on, se on niin kuin jotain, siinä on jotain mystistä. Pyhää. Pyhää, nimenomaan. Kyllä. Joo, en tee montaa enää jäljellä, mutta tässä Anne nostaa, että samaa mieltä Tuomaksen kanssa, verkostoitumista yhdessä ja pidetään toisista huolta. Hyvä Anne. Juuri näin. Ei kun se on just näin. Joo. Ja sitten Heikki kysyy, tämä viimeinen kysymys, mitä on tullut, niin Tuomas, oletko tutustunut Antti Launoseen? Vastaus on kyllä. Ja enemmänkin voisi Antin kanssa hengailla, mutta molemmat on ollut tässä niin kiireisiä, että ei vielä ole sitten ihan niin kuin tarpeeksi. Mutta ajattelen kyllä, että tulevaisuudessa niin kenties enemmän tulee sitten latomme kohtaamaan. Sen näyttää sitten tulevaisuus. Mutta aika on siitä onnekas ja kiitollinen, että tässä meidän rintamassa kyllä niin aika monia veljiä ja sisaria on kohdannut. Ja se on kyllä ihanaa, että se on niin kuin oma ystävä ja tuttu piiri, niin käytännössä ainoastaan enemmän tai vähemmän pitää sisällään niin tietoisia hahmoja, että se on kyllä niin kuin vertaistuki ja nähdyksi ja kuulluksi tuleminen turvallisessa ympäristössä, niin on kyllä elintärkeää näinä aikoina, että sosiaalisina olentoina kun elämme, niin se on kyllä todella merkittävää ja sen voimaa ei kannata aliarvioida. Ja siksikin juuri, niin mitä enemmän me päästään yhdistämään meidän voimiamme ja tukemaan toisiamme ja oppimaan ja kasvamaan ja opettamaan yhdessä, niin sen nopeammin se uusi aika ja uusi Suomi ja uusi maailma ja kaikki ihanat kultaiset jutut, niin on meitä koko ajan lähempänä. Ja sehän on jo kaikki, on jo meissä. Se on jo meissä, että kun me annetaan vaan lupa sen tulla sieltä läpi ja aletaan luottamaan ja muistaa siihen, että ketä me ollaan ja miten siis kykeneväisiä me ollaan luomaan ihmeitä, kun me vaan se muistetaan ja siihen uskotaan, niin alkaa kyllä tapahtumaan. Ja alkaa tapahtua muutenkin, että tässä saattaa vielä loppuvuonnakin niin aika isoja juttuja
konkretisoitua niin näyttämölle, mutta pidetään lippu korkealla ja joka tapauksessa asiat menee meidän korkeammaksi parhaaksi ja myös me voimme siihen itse vaikuttaa aina kun haluamme. Niin kaikki on aika ihanasti kuitenkin. Eikö se ole, Markus? No ehdottomasti kyllä. Kyllä näihin sanoihin on hyvä lopettaa. Otetaan vielä, että mistä Tuomas sinut tavoittaa, jos joku haluaa olla yhteyksessä tai... Ihana, kun kysyt, mutta tavoittaa sieltä Telegramin valomediaryhmästä, mutta tavoittaa Instagramista, mutta tavoittaa sähköpostilla etu.suku@gmail.com. Ja mikäli empatia, myötätunto, todella suositut workshopit tai koulutukset tai monet muut niin kiinnostaa, niin ota ihmeessä yhteyttä. Rakastan jakaa ja inspiroida ihmisiä ja on paljon jaettavaa niin ravinnon kuin mieleen, kuin uskomusten, kuin trauman plus luonnon ja metsän ja empatia ja myötätunnon osalta tai puolelta. Ja sitten vielä lopuksi, niin ihana vanhin vahvin luonnonlääke hape seremonioita niin on nyt pitänyt tänä vuonna aika paljon ja se kyllä kutsuu vahvasti, siellä on tapahtunut niin ihmeellisiä siis, että korvat punaisena on saanut ihmetellä sitä niin kuin voimaantumista ja eheentymistä ja palautumista, mitä osanottajat on päässyt kokemaan, niin niitä järjestän. Laita ihmeessä, jos toivot paikkakunnallesi, niin todella pyhää noin 4 tunnin seremoniaa, missä kyllä tapahtuu taikoja ja on todella turvallista ja rakkaudellista olla, niin laita ihmeessä viestiä. Niin, ja varsinkin, että jos saat sinne joku sen samanhenkisen ystävän vielä mukaan, ketä kiinnostaa henkinen sisäinen työ ja parantuminen ja luonnonlääkkeiden kanssa toimiminen, niin tulen ilolla kuin sade. Mahtavaa. Kiitos Tuomas, kun olit vieraana ja oli erittäin mukava rupatella. Kiitos Markus. Äijä on kyllä niin soturi samanisti veli, että tämä oli vitsi, miten ilo ja turvallinen ja hyvä mieli, niin äijän kanssa oli keskustella ja huomaan, että on ollut kyllä ikävää, että toivon, että päästään sitten ihan livenäkin kohtaan. Joo, ehdottomasti. Siellä sun saunamökissä tai sitten täällä saunojen tai nuotiolla istuskelle. Niin... Kyllä. Täytyy tästä niin kuin tulla, että ehdottomasti. Oli todella huikeaa ja kato, 2 tuntia päästiin raapaseen, niin kyllä päästiin, joo. Juttua pojilla riitti taas. Kyllä riitti. Kiitos kaikille, jotka katsoitte tämän ihanaa, kun käytitte aikaanne meidän kanssa. Se merkitsee tosi paljon, olen superkiitollinen siitä ja toivon kaikkea hyvää ja ihanaa ja rakkautta ja valoa ja suojelusta kaikille ja toivottavasti pian kohdataan. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitos Markus. Moikka.